Ja tervetuloa omasta puolestani tähän webinaariosaan. Minun osuus siis tämä pelastustoiminnan johtaminen rakennuspaloissa. No, oma näkökulma tähän aiheeseen liittyy vahvasti nykyiseen virkatehtävääni pelastusopistolla. Toimin siis pelastustoiminnan johtamisen opettajana täällä ja pääpaino meillä johtamisen tiimissä on alipäällystöopiskelijoiden, päällystöopiskelijoiden sekä täydennyskoulutusasiakkaiden kouluttamisessa. Ja nyt tässä vaiheessa haluan esittää kiitokseni erityisesti Hutun Ismon suuntaan, että pääsin mukaan tähän rakennuspalon sammutusjulkaisun tuotteistamiseen ja tekemiseen ja samalla siinä kehittämään myös sitten ja nyt kävi sillä tavalla, että Mika tippuu linjoilta pois. Katsotaanpa, saadaanko Mika takaisin linjoille. No niin, sehän lähti mukavasti, että Teams tiputti minut ulos, mutta nyt ollaan täällä takaisin, että pikaisesti piipahdin pihalla. Toivotaan, että tekniikka tästä eteenpäin toimii. Siis kiitoksia Ismolle ja toimituskunnalle siitä, että olen saanut olla mukana tässä projektissa ja kiitos Palopäällistöliitolle nyt tämän asian jatkojalostamisesta ja projektin haltuun ottamisesta. Ja sitten laitetaan jakoa esityksestä päälle. No niin, nyt näkyy. Joel huikkaat sieltä, että näkyy. Hyvä homma. Lähdetäänpä sitten liikkeelle. Eli nyt varsin napakka esitysaika puhua pelastustoiminnan johtamisesta läpi linjan. Mä oikeastaan näkisin, että tämä rakennuspalon sammutusjulkaisu on pelastustoiminnan johtamiseen kytkeytyvä koko opus. Siellä puhutaan tekniikoista, taktiikoista, rakenteellisesta paloturvallisuudesta. Kaikki kytkeytyy johtamiseen, eli johtaminen ei ole tässä yhteydessä mikään irrallinen asia. Ja tässä yhteydessä nousee mieleen jo eläköityneen kollegan Tapio Neuvosen sanat, että johtaminen ei tapahdu tyhjiössä. Ja se minun mielestä kuvaa tätä asiaa hyvin. Tämän tunnin tavoitteita olisi tässä, eli toivon, että tämän luennon jälkeen osaat kertoa, mitkä on pelastustoiminnan johtamisen yleiset tavoitteet rakennuspalotehtävällä ja mitä sammutus- ja pelastustehtäviin kytkeytyviä johtamisrooleja on olemassa ja minkälaisia vastuukysymyksiä ja käytännön asioita siihen kytkeytyy. Osaisit niitä selittää. Eli täydennyskoulutusmatkoilla ja tilaisuuksissa on huomannut sen, että on hyvä nostaa esille myös näitä ikään kuin päivänselviä asioita, erityisesti sen vuoksi, että lainsäädäntö uudistuu tässä samalla, kun kehitetään taktiikoita ja tekniikoita. Mutta erityisen tärkeänä tavoitteena mä näen sen, että te osaisitte nyt lähteä arvioimaan sitä oman työyksikkönne nykytilaa suhteessa näihin uusiin asetettuihin vaatimuksiin. Koko ajan tulee uutta vaatimusta myös sinne johtamisen osaamisen tasolle. Ja osaisitte sitten näillä perusteilla esittää siihen sammutustyön tehokkuuteen, turvallisuuteen ja johtamiseen perusteltuja ja vaikuttavia kehittämistoimenpiteitä siellä omassa työyksikössä. Eli kehittämisen näkökulma, tulevaisuuden näkökulma on se keskeinen. No, pelastustoiminnan johtamiseenhan kohdistuu paljon ulkoista ja myös sisäistä ohjausta ja valvontaa. Keskeisimpiä lakeja on tietenkin pelastuslaki, jota usealta osalta on päivitetty viime vuosina. Sitten meillä on työturvallisuuslaki, joka koskettaa myös pelastusalaa ja sammutus- ja pelastustehtävää rakennuspaloyhteydessä. Ja sitten näihin kytkeytyy sitten ministeriön laatima tarkennettu ohjeistus, muun muassa ohje pelastustoimen sukellus- ja pintapelastustoimintaan. Eli nyt on tosi tärkeää, että kaikki pelastustoimintaan osallistuvat henkilöt ymmärtää näiden säädösten luoman vaatimustason
sen oman tehtävän hoitamisen kannalta. Ja silloin tällöin on hyvä kyllä työvuoronkin käydä katsomassa, että mitä sinne pelastuslakiin on painettu, koska sieltä löytyy se minimitaso, vaatimuksenmukaisuus ja samalla tietyllä tavalla myös lupaus kuntalaiselle siitä, miten hommaa hoidetaan. No, pelastuslakiin on kirjattu vaatimusten lisäksi myös näitä mahdollisuuksia, työkaluja, eli se sisältää muun muassa ne toimivaltuudet, joita pelastustoiminnan johtaja käyttää saadakseen nyt sitten tämmöisen dynaamisen onnettomuustyypin nimeltä rakennuspalo turvallisesti ja tehokkaasti hallintaan. Ja toimivaltuudet lain päivityksen jälkeen on nimenomaan suunnattu sinne pelastusviranomaiselle, ei enää pelastustoiminnan johtajalle, vaikkakin lain tavoite ja tahtotila on se, että pelastustoimintaa johtaa pelastusviranomainen. Se pelastusviranomainen voi olla ryhmänjohtaja ryhmätasoisella tehtävällä, joukkuetason tehtävällä, se on se P31 ja niin edelleen. Ja jotta ne toimivaltuudet saadaan kaikille tehtäville mukaan, niin myös sinne sopimuspalokunnan ryhmälle nyt sitten aluelaitokset hälytysohjeen mukaisesti hälyttelee jonkun viranhaltijan matkaan. Ja pelastustoiminnan johtaja tulee lähtökohtaisesti siltä hyvinvointialueelta, jossa onnettomuus tai vaaratilanne on sattunut, ellei hyvinvointialueiden välillä toisin ole sovittu. Esimerkiksi raja-alueilla voidaan tehdä sitä ylialueellista yhteistyötä. Mutta täältä löytyy siis selkäranka ja vaatimukset, mihin se johtamistyöskentely hyvin vahvasti nojaa. Sitten erikoistutkijamme tai eläköitynyt erikoistutkijamme Esko Kaukonen on 2005 listannut 5 tärkeää asiaa, jossa nähdään nämä pelastustoiminnan johtajan toiminnan yleiset tavoitteet. No, toiminnan nopea käynnistäminen ykkösenä. Ja erityisesti tämä on rakennuspaloilmiön äärellä tärkeä, koska meillä on dynaaminen kehittyvä onnettomuustyyppi. Siihen seurausketjuun pitää pystyä tavalla tai toisella erilaisilla taktiikoilla ja tekniikoilla nopeasti vaikuttamaan. No, lisäksi johtajan tehtävänä käytettävissä olevien voimavarojen tarkoituksenmukainen jakaminen, eri toimialojen välinen yhteistyö, yhteistoiminnan järjestely, tilanteessa, jossa on useita viranomaisia, esimerkiksi ensihoitoa, poliisia, sosiaali- ja kriisipäivystystä ja esimerkiksi joku yrittäjä nosturiautonsa tai kaivinkoneensa kanssa, niin pelastustoiminnan johtaja vastaa sitä kokonaisuudesta myös työturvallisuuden osalta näihin kaikkiin toimijoihin. On yleisjohtajana isossa vastuussa myös siitä. Johtamisjärjestelmän selkeä ja yksinkertainen toimeenpano, yksi pelastustoiminnan yleisistä tavoitteita, johtamisen tavoitteita. Sitten tilannekuva ylläpitäminen, tehtävien seuranta ja päätöksenteko. Tilannekuvan ylläpitämiseen liittyen on tullut uusi vaatimus, eli lakiin on kirjoitettu nyt auki, että pelastustoimen tulee tilannekuvatoimintoa ylläpitää. Ja minkälainen se määrämuoto tulee tulevaisuudessa olemaan, sitä me jäädään odottamaan. Tarkennetaanko asetuksessa vai tekeekö jokainen laitos siitä omia arvioita. Mutta tilannekuva äärimmäisen tärkeä. Pitää jälkikäteenkin pystyä kertomaan, mitä me olemme siellä rakennuspalotehtävällä tehneet ja miksi. No, sama asia käännettynä selkosuomeksi. Eli johtamisen tavoitteena on tuottaa mahdollisimman nopeaa, tehokasta, turvallista ja tarkoituksenmukaista apua onnettomuuden tai se uhkan torjumiseksi. Ja tämä turvallisuus nousee koko ajan suurempaan rooliin ja siitä olen erittäin hyvilläni. Muun muassa ohje pelastustoimen sukellus- ja pintapelastustoimintaan ottaa vahvasti kantaa siihen turvallisuuteen. Asioita pitää tehdä mahdollisimman vähän altistuen ja turvallisin toimintatapa valiten. No, sitten kertaillaan hieman peruskäsitteitä, mitä niiden taakse on ikään kuin kätketty. Eli se pelastustoiminnan johtaja on pelastustoimintaa johtava pelastusviranomainen, joka tähän tehtävään on nimetty. Ja niin kuin aikaisemmin jo tuolla totesin, niin hän toimii yleisjohtajana tilanteessa, joihin tulee muita viranomaisia, niin kuin lähtökohtaisesti jo keskisuureen rakennuspaloon aina tarvitaan myös muita viranomaisia. Ja pelastustoiminnan johtaja toimii aina virkavastuun
alaisena. Eli on niin kuin sitä kautta tilivelvollinen tekemisistään vahvasti. No sitten on käsite tilapäinen pelastustoiminnan johtaja. Ehkä harvinaisempi tilanne, mutta kaikilla näillä säädöksillä turvataan se, että kaikissa turvallisuustilanteissa ja kaikissa arkipäivän haasteissa joku ottaa toiminnan johtaakseen. Tilapäinen pelastustoiminnan johtaja tarkoittaa muuta pelastuslaitoksen palveluksessa olevaa henkilöä kuin sitä pelastusviranomaista tai sitten sopimuspalokuntaan kuuluvaa henkilöä. Ja he johtavat sitä siihen saakka, kunnes se toimivaltainen pelastusviranomainen ottaa homma hoitaakseen. Ja esimerkki tilanteesta voisi olla tämmöinen, että pelastuslaitoksen tai sopimuspalokunnan yksikkö on palaamassa toiselta tehtävältä tai ovat muuten tuolla liikenteessä ja havaitsevat onnettomuuden, rakennuspalon, tieliikenneonnettomuuden ja pysähtyvät sinne antamaan sitä apua. Eli tehtävä ei ole vielä hätäkeskuksen protokollan mukaisesti tehtävän käsittelyä käynyt läpi, eikä sinne ole hälytetty vaadittavaa muodostelmaa. Siitä on kyse, kun puhutaan tilapäisestä pelastustoiminnan johtajasta. Mutta sitten ehkä sanoisin, että kovasti yleistyvä tai ainakin yleistynyt käsite tilannepaikan johtaja, eli paljon käytetään nykyisin tilannepaikan johtajan nimeämistä. Siitä syystä, että päivystäviä palomestareita ei esimerkiksi ole jokaisessa kunnassa. Päivystysalueet, vastuualueet laajenee koko ajan ja silti pitää huolehtia, että siellä 100 kilometrin päässä saadaan homma hallitusti hoidettua. Tilannepaikan johtaja on pelastustoimintaa onnettomuuskohteessa johtava henkilö ja hän ei tee siellä itsenäisiä päätöksiä. Hän on kaikesta tekemisestään tilivelvollinen pelastustoiminnan johtajalle, eli tilannepaikan johtaja johtaa toimintaa onnettomuuskohteessa pelastustoiminnan johtajana toimivan pelastusviranomaisen antamien ohjeiden mukaisesti. Ja sieltä kohteesta on annettava tarvittava tieto pelastustoiminnan johtajalle, joka on kenties matkalla, johtaa siis etänä tai johtaa johtokeskuksesta etänä. Niin kaikki tarpeellinen tieto, jotta saadaan homma siellä alulle. No, tämä ei olekaan mikään yksinkertainen eikä helppo asia. Eli alueellinen johtamisjärjestelmä tulisi mielestäni pystyä laatimaan sillä tavalla ja kouluttamaan henkilöstö sillä tavalla, että se tilannepaikan johtaja kykenee aloittamaan kiireelliset ensitoimenpiteet siellä rakennuspalopaikalla. Esimerkiksi ihmishengen pelastamiseksi tai sen onnettomuuden tulipalon leviämisen estämiseksi. Että se johtamisjärjestely ja tilannepaikan johtajan määrääminen ei saa viivästyttää sitä tehtävän tavoitteita ja kiireellisen avun antamista. Mutta juridinen vastuu säilyy pelastustoiminnan johtajalla. Ja nyt on varsin tärkeä tieto se, että kuka se tilannepaikan johtajan roolin takana on, minkälainen osaaminen, kyvykkyys siellä on. Ja sama toiseen suuntaan, kuka on päivystävänä palomestarina ja kuinka paljon minä saan sieltä sitä tukea. Eli vaatii paljon etukäteissuunnittelua ja sopimista. No vielä lisää tilannepaikan johtajan roolista ja tehtävästä. Eli tilannepaikan johtajan tehtävänä on saattaa onnettomuuskohteessa tarvittavat pelastustoimet alkuun. Ja jos se P31 esimerkiksi siihen joukkuelähdön tehtävällä ei koskaan saavu sinne kohteeseen, vaan johtaa koko tilanteen etänä, niin tilannepaikan johtajalla on roolia koko onnettomuuden hoidon ajan. Mutta erityisen kriittinen on se alkuvaihe. Eli hän tekee siellä havainnointia, hän tiedustelee, hän tekee tilannearviota, hän välittää sitä tietoa kohteesta pelastustoiminnan johtajalle, joka juridisesti vastaa päätöksestä, antaa käskyjä, valvoo. Tai sitten hyvän yhteistyön, koulutuksen, yhteisen näkemyksen perusteella tyytyväisenä kuuntelee sitä tilannepaikan johtajan suorittamaan käytännön johtamisviestintää ja puuttuu siihen sitten tarvittaessa. Mutta tuki on niin kuin tärkeä molempiin suuntiin. Että se tilannepaikan johtajan määrääminen ei saa olla pelastustoiminnan johtajalle ikään kuin semmoinen päivänselvä asia. Mä nimeän sen aina.
tai se ei saa olla piilopaikka, että nyt se tilannepaikan johtaja hoitaa tämän homman ja minä seuraan sivusta. Ei näin. Eli vastuu on aina siellä pelastustoiminnan johtajalla. Ja tärkeää antaa myös niitä toiminnan vapauksia sitten, kun meillä on todennettu se riittävä osaaminen, kyky hommaa näin hoitaa. No, tilannepaikan johtajuus. Voisin sanoa, että oman kokemuksen perusteella pelastusryhmän johtajan roolissa paloesimiehenä sanoisin, että tämä on vaikein tehtävälaji. Eli varsinkin siinä tilanteessa, jos mä jatkan edelleen oman ryhmäni johtamista joukkuetason tehtävällä ja mä toimin siellä P31 pelastustoiminnan johtajan käskyvallan alla myös tilannepaikan johtajan roolissa. Eli mulla on ikään kuin 2 johtamistasoa hoidettavana. Se on mahdollista hoitaa myös sillä tavalla, mutta ideaalitilannehan on se, että sieltä omasta ryhmästä voidaan nostaa esimerkiksi konemies P101 rooliin, antaa hänelle se ryhmänjohtajan valtikka ja kutsutunnus. Silloin ryhmänjohtaja voi siirtyä niin kuin irti siitä omasta ryhmästään. Niin kuin kuvan kaltainen esimerkki osoittaa, että jos sillä 5 pelastusryhmää on hommissa, niin kyllä sillä tilannepaikan johtajalla töitä riittää ihan siihen tilannepaikan johtamiseen. 3. vaihtoehto on oikeastaan se, että siirretään se oma miehistö, oma kalusto, oma ryhmä jonkun toisen vakinaisen ryhmänjohtajan alle vahvennuksena. Tämä tuottaa taas sen mahdollisuuden, että voi irtautua siihen omaan rooliinsa. Ja jotta tämmöinen niin kuin uudelleenjärjestely onnistuu, niin taas tarvitaan koulutusta, harjoittelua. Että se ryhmänjohtajuuskaan sille palomiehelle tai sopimuspalokuntalaiselle voi tulla pyytämättä ja yllättäen, vaan siihen täytyy järjestää ensin koulutus ja mahdollisuus harjoitella. No, yhteisen tilannekuvan merkitys on kaikilla tehtävillä tosi tärkeä, mutta nyt kun me mietitään tämmöistä etäjohtamisen mallia, jossa tilannepaikan johtaja on kohteessa ja välittää tietoja etänä toimivalle pelastustoiminnan johtajalle, niin on välttämätöntä, että tieto liikkuu molempiin suuntiin. Ja riittävä johtamisosaaminen ja johtamisjärjestelmän tuntemus mahdollistaa sitten kyvyn tuottaa sen johtamisen kannalta oleellista tietoa. Ja tuohon alas otin nyt sitten esille maininnan tuosta pelastustoimen yksikköjen ja kutsutunnuksesta ohjeesta SM-ohje vuodelta 2021. Eli silloin on määritelty kutsutunnus tilannepaikan johtajalle tuon ohjeen mukaisesti. Ja voin sanoa, että tämä ei ole vielä läpi linjan kentällä lyönyt läpi eikä jalkautunut joka paikkaan. Ja tarkoitus on tietenkin se, että jokainen ymmärtää, että mitä tarkoittaa se tilanne P3 tai tilanne P4. Eli se tilanne tunnus siellä etuliitteenä tarkoittaa sitä, että nyt ollaan astetta vaativammassa tehtävässä korkeammalla tasolla kuin mitä se perusryhmänjohtaja oli. Eli niin kuin tuossa lukee, niin joukkueen johtamistasolla tilannepaikan johtajan kutsutunnus on joko tilanne P4 tai tilanne P3. Ja alueellisessa johtamisohjeessa sitä kannattaa avata sen merkitystä. Ja yhteys P31 joukkueen toiminnan aikana pelastustoiminnan johtaja on tiivis ja jatkuva. Komppanian johtamisen tasolla vastaava kutsutunnus on tilanne P2. Ja miksi näin, että se on niin kuin ylempi tasoinen kuin mitä on ihmisellä koulutus ja se vakinainen osaaminen. Työryhmä, joka on ohjeen laatinut, on miettinyt, että se kuvaa sitä johtamistasoa, missä työskennellään. Mutta selvästi erotettavissa siitä ryhmänjohtajan tunnuksesta, eli tilannepaikan johtajan kutsutunnus ei ole P101. Se on ryhmänjohtajan kutsutunnus ja niillä on toiminnallisesti iso ero. Eli tilannepaikan johtamiseen kytkeytyy nyt sitten selkeästi tämä etäjohtaminen. Eli pelastustoiminnan johtaja johtaa ja tukee sitä pelastustoimintaa erilaisten tietojärjestelmien video, virve, viestiyhteyden avulla johtopaikastaan. Johtoauto voi olla yksi esimerkki. Tässä kuvan esittämässä tilanteessa on se hyvä tilanne, että siellä on kuljettaja ja johtaja saa keskittyä johtamistyöskentelyyn.
mutta mä näkisin, että kaikista huonoin ja turvattomin vaihtoehto tuottaa sitä etäjohtamista on tilanne, jossa P31 ei ole kuljettajaa. Hän ajaa yksin onnettomuuskohteeseen hälytysajoa, yrittää suunnistaa, ottaa siinä ilmoituksia vastaan, seurailee pekeä ja johtaa. Kyllä siinä tulee niin paljon vaaraelementtejä mukaan, että parempi on pysähtyä vaikka sinne P-pysäkille ja antaa sen tehtävän alkuvastuuta sille tilannepaikan johtajalle. Pelastustoimen toimintavalmiuden suunnitteluohjeen mukaisesti pelastustoiminnan johtajan ei tarvitse tulla välttämättä sinne onnettomuuspaikalle, mikäli tilanne ei sitä edellytä. Mutta nyt mä tiedän, että siellä on langoilla paljon ryhmänjohtajatasoisia ihmisiä. Nyt jos sulle tulee rakennuspalon paikalla olo siitä, että sä et pärjää, sä tarvit apua ja sä haluat sen P31 sinne, niin ole sitä sinne vailla. Ja silloin kyllä kannustan vahvasti taas teitä mestareita, jotka siellä olette langoilla, niin lähtemään sinne kohteeseen. Totta kai niin kun, matkat ja viiveet vaikuttaa siihen, milloin se on järkevää. Ja hyvin usein etäjohtaminen voi olla se paras vaihtoehto. Sitten puhutaan pelastustoiminnan johtamisprosessista hieman. Eli tämä johtamisprosessi, tarkoitus on auttaa sitä pelastustoiminnan johtajaa käsittelemään siihen onnettomuuden hoitoon ja päätöksentekoon vaikuttavia asioita loogisessa järjestyksessä. Eli siellä on jatkuva tiedustelu, siellä on tilannearvio, päätös, käsky ja valvonta. Ja keskiössä on taktiikan valinnan kannalta se tilannearvio. Eli tilannearvion avulla me tarkastellaan erilaisia mahdollisuuksia niin taktisesti kuin teknisesti suoriutua siitä tehtävästä mahdollisimman tehokkaasti ja turvallisesti. Ja rakennuspalo edustaa dynaamisuudessaan tyyppiä, jossa tätä johtamisprosessia pitää pystyä varsin nopeasti pyörittämään. Eli pitää pystyä tosi nopeisiin päätöksiin, että ei voi jäädä pitkäksi aikaa tuumaamaan, koska sitten jäädään jälkeen sen onnettomuuden kehittymisestä. Mutta se sammutustaktiikka valitaan siis tämän johtamisprosessin perusteella ja sen avulla otetaan sitten sillä taktiikalla se tilanne haltuun. Ja päätökseen valitusta taktiikasta vaikuttaa muun muassa palokohde, palovaihe, sammuttajien osaaminen, kelpoisuus ja muut käytettävissä olevat resurssit. Sitten on taas SM-julkaisusta ehdotus pelastustoiminnan johtaminen suunnitteluperusteiden kehittämiseksi. Siellä on kuvattu johtamisen tasoja ja niihin liittyviä komponentteja. Et nyt tässä on hyvin perinteisesti ajatusta avattu siten, että teknisellä johtamistasolla esimerkiksi ryhmänjohtajan roolissa pääpaino on teknisessä johtamisessa, teknisten asioiden johtamisessa. Mutta siellä on jonkin verran mukana myös sitä taktiikkaa, siellä on joskus mukana myös strategista johtamista ja myös lainsäädännön tulkintaa. Ja nämä kaikki komponentit astuu mukaan erityisesti siinä tilanteessa, että ollaan pelastusryhmän johtotehtävässä pelastustoiminnan aikana ja siellä ei muita muodostelmia tule siihen kohteeseen. Eli pelastusryhmän johtaja toimii tilanteessa pelastustoiminnan johtajana ja joutuu miettimään näitä kaikkia komponentteja. Mutta nyt sitten haluan nostaa tähän rinnalle tämän uuden rakennuspalon sammutusjulkaisun ja hankkeen myötä syntyneen nelikenttäajatuksen. Eli taktisessa nelikenttämallissa meillä on neljä vaihtoehtoa aloittaa sitä hommaa. Meillä on hyökkäävää ulkoa sammuttamista ja rajoittamisen taktiikka, joka pitää sisällään eri tekniikoita. Meillä on puolustavaa ulkoa palon leviämisen ja estämisen taktiikkaa, joka pitää taas sisällään tekniikoita. Eli jokainen voi tässä nyt miettiä sitten, että vaikuttaako tämä nelikenttämallin jalkautuminen kentälle jollain tavoin tähän taktiseen ja tekniseen johtamiseen. Mulla on mielipide jo muodostunut ja mä näkisin, että taktisen ja teknisen johtamisen niin kuin rajapinnoilla pitää tehdä aikaisempaa tiiviimpää yhteistyötä niin
kalustohankintojen suhteen, niin valmistautumisen harjoittelun kuin itse toiminnankin suhteen. Eli taitava pelastustoiminnan johtaja osaa yhdistellä rakennuspalon vaatimuksia vastaavasti näitä eri elementtejä ja ymmärtää myös sen teknisen mahdollisuuden toteuttaa sitä hänen määräämänsä taktiikkaa. Että se perinteinen vastuualueen määrittely, jota hyvin usein vielä kuulee pelastustoiminnan johtajan sanovan rakennuspalotehtävällä, että vastuualue, palava huoneisto, hyökkäysreitti, etuovi, muodosta itse oma suojapari, niin se ei enää välttämättä riitä, vaan kannattaa lähteä tämän nelikenttämallin kautta liikkeelle. Ja tavoite ohjaa taktiikan valintaa rakennuspalotehtävällä ja sammutustekniikoita sovelletaan sitten sen valitun tavoitteen ja taktiikan toteuttamiseksi niillä reunaehdoilla, mitä on käytettävissä. No tuohon on vielä kuvattu sitten tekstimuotoa, että mitä nämä eri kentät tarkoittaa. Ja karkeasti voidaan ajatella, että puolustava taktiikka edustaa lähinnä sitä palon rajoittamista ja hyökkäävä taktiikka on sitten sammuttamista. Ja näitä molempia taktiikoita tai kaikkia voidaan tehdä joko rakennuksen sisällä tai rakennuksen ulkopuolella ottaen huomioon se työturvallisuusnäkökulma. No miten tätä voisi vielä ajatella johtamistyöhön liittyväksi? Ei ole tarkoitus, että tämä on joku tämmöinen itsestäänselvyysasia, että aina pitää näin tehdä. Tämä on viitekehys, aputyökalu, jota käytetään tarvittaessa niillä reunaehdoilla, mistä on hyötyä. Eli kannattaa aina perustella itselle kysymällä miksi. Jos sinne on joku hyötynäkökulma, silloin asiaa kannattaa jatkojalostaa. Nyt tiedustelumerkitys kasvaa, pitää pystyä tekemään tilannearvio kattavammin, jotta me päästään tuo nelikenttähyötyjä käyttämään. Laaditaan välitavoitteet ja lopullinen tavoite. Eli tarkoittaa sitä, että me voidaan aloittaa esimerkiksi sillä hyökkäävällä ulkoa sammuttamisella. Se on taktinen pelastustoiminnan johtajan tekemä päätös. Pehmennetään huonetilan lämpötilaa, jotta sinne sisälle siirtyminen on turvallista. Ja näitä useampia kenttiä, useampia taktiikoita, useampia tekniikoita voidaan käyttää myös samanaikaisesti, mikäli resurssit sen mahdollistaa. Henkilöstö, kalusto, osaaminen. Mutta ei lukkiuduta ajatuksissa mihinkään tiettyyn moodiin. Sitten miten nämä asetetut tavoitteet vaikuttaa päätöksiin. Eli kun te mietitte sitä taktiikkaa, niin keskeistä on määritellä ensin tavoite. Mikä se teidän työn tavoite on? Onko tärkeimpänä ihmisen pelastaminen, ympäristön suojaaminen, omaisuuden pelastaminen? Mikä se on? Kaikilla on vähän erilainen prioriteettiarvo. Mutta erityisesti tulee siinä rinnalla miettiä, että onko työ tehokasta ja turvallista, onko se sammutustyö vaikuttavaa, onko sisältä sammuttaminen prioriteetti. Ohje pelastustoimen sukellus- ja pintapelastustoimintaankin sanoo selkeästi sen, että mikäli rakennuspaloa voidaan sammuttaa muilla keinoilla kuin savusukeltamisen keinoin, niin sitä tulee suosia. Se ei ole enää minusta tuntuu asia, vaan se on vaatimus, joka sinne ohjeeseen on kirjoitettu. Ja nimenomaan turvallisuusnäkökulma on se, mikä nousee esille. Ja sitten sen onnettomuuden tunnistamisen ohella tosi tärkeää tunnistaa, mikä on se pelastusmuodostelman suorituskyky. Eli tulisi tuntea jokainen työtä tekevä pelastusmuodostelma työntekijä sillä tasolla, että me voidaan antaa hänelle tehtävä, josta hän oikeasti suoriutuu. Eli voidaan miettiä sitäkin, että aiheuttaako jonkun vakioidun vastuualueen, vakioidun tehtäväkäskyn ja tehtävän antaminen niillä olettamuksilla, että pelastusmuodostelman suorituskyky on aina sama ja riittävä, riippumatta siitä, ketä siellä sammutusauton takapenkillä istuu, niin se voi aiheuttaa kyllä vaaraelementtejä ja turvallisuuspoikkeamia. Tämä on tosi tärkeä tieto, että pelastustoiminnan johtaja tietää sen, ketä siellä on töissä. Asia kytkeytyy suoraan tähän työturvallisuusvastuuseen, eli pelastustoiminnan johtaja on kohteessa työnantajan edustaja, joka on siinä hetkessä
vastuussa kaikista pelastustyöntekijöistä, pelastustoiminnan aikaisista yhteistyöviranomaisista ja niin kuin aikaisemmin sanoin, jopa siitä kaivinkonekuskista, joka pelastustehtävän aikana tulee purkamaan rakenteita tai nosturilla nostamaan kattoelementtejä. Laji on sinällään vaikea ja haastava, sen takia sitä pelastustoimi ainoastaan tekee, että me ei millään saada kaikkia riskejä sieltä poistettua. Mutta tulee pyrkiä tunnistamaan ne riskit, tulee pyrkiä pienentämään se riski semmoiselle tasolle, että se on hyväksyttävä suhteessa siihen saavutettavaan hyötyyn. Ja pelastustoiminnan riskejä, kun arvioidaan, niin totta kai siellä otetaan huomioon se pelastustoiminnan tavoitteet ja kiireellisyys. Onko kyseessä ihmisen pelastaminen vai omaisuusvahinkojen torjuminen? On hyvä kysyä itseltä, jos on varma tieto siitä, että rakennuksessa ei ole ketään sisällä, kaikki ihmiset on päässyt ulos, ei ole leviämisen vaaraa muihin rakennuksiin ja se palaa täysillä. Niin onko siinä vaiheessa enää mitään järkeä lähteä sisälle vai sammutetaanko ulkoa kenties tutkinnallisista tai jostain muista syistä? Eli mikäli vaara on ilmeinen ja seuraukset vakavat, niin pitää osata tehdä päätös myös siitä, että siitä tehtävästä pidättäydytään. Muutetaan taktiikkaa. Työn vaarojen ja riskien arvioinnilla tarkoitetaan kaikissa työssä esiintyvien vaarojen tunnistamista, vaarojen aiheuttamien riskien suuruuden määrittämistä ja riskin merkityksen arviointia. Ja sitten kun me on tunnistettu joku riski, niin sen jälkeen me voidaan asettaa sille hallintatoimia. Esimerkiksi meillä voi olla ajatus siitä, että kuvan kaltaisesta kattotyöskentelystä pidättäydytään viimeiseen asti. Käytetään siinä pommitikasautoa tai jotakin muuta koneellista apuvälinettä, joka on turvallisempi. Eli meidän pitää pystyä poistamaan edellä hankitun tiedon avulla ne vaarat tai pienennetään sitä vaaraa hyväksyttävälle tasolle. Ja työvaarojen arviointi ja se velvoite, niin se perustuu työturvallisuuslakiin ja koskee ihan kaikkia työnantajia toimialasta ja työntekijöiden lukumäärästä riippumatta. Määrämuotoiselle dokumentaatiolle ei ole vaatimusta, mutta hyvähän se on, jos se on tehty kirjallisesti yhdessä mietitty ja kenties jotakin riskimatriisia siinä hyödynnetty. Tässä on kuva SM:n hallinnon alla toimivien virastojen ja myös meidän oppilaitoksen käyttämä Granite-riskimatriisi. Eli me mietitään se vahinkotapahtuma etukäteen, arvioidaan sen todennäköisyyttä, arvioidaan seurausten vakavuutta. Ja näiden kertolaskulla me saadaan joku riskiluku. Eli jos me mennään tuonne 9 riskiin, sietämättömään riskiin, niin sehän tarkoittaa suoraan sitä, että työtä ei voi tehdä. Toiminta pitää välittömästi keskeyttää ja miettiä turvallisempia työtapoja. Ja nyt tähän kuvaan astuu mukaan sitten tämä erityistä vaaraa aiheuttava työ. Työturvallisuuslain mukaan erityistä vaaraa aiheuttavaa työtä saa tehdä vain siihen henkilökohtaisten ominaisuuksiensa kautta sopiva työntekijä. Ja ominaisuuksissa otetaan mukaan työntekijän osaaminen, koulutus, fyysiset edellytykset ja monta muuta asiaa. Et se niin kun tahtotila ei vielä riitä, sillä päästään jo alkuun, mutta se ei riitä. Ja pelastustoiminnan johtaja vastaa siitä, että riskiä hallitaan, riskejä tunnistetaan myös sillä onnettomuuspaikalla, viimeistään siellä. No, tuossa on sitten jonkunlainen tulkki siitä, että mitä se riskin suuruus tarkoittaa, minkälaisia tarvittavia toimenpiteitä voidaan tehdä riskin pienentämiseksi. Mutta nyt olisi hyvä hetki kysyä, mikä on teillä organisaatiossa pelastuslaitoksella määritelty hyväksyttävä riskitaso. Ja kaikki ohjeet korostaa nyt sitä työturvallisuuden merkitystä, niin tuossa nyt riittää pelastuspäälliköille tai riskienhallintapäälliköille yhdessä teidän kanssa työtä, kun lähdetään miettimään, missä menee se raja, milloin pidättäydytään tehtävästä. Ja tästä oikeastaan nyt johdantonosa, että paras vaikutus on ennakoinnilla. Eli niin toiminnan tehokkuuden johtamisen kuin turvallisuuden näkökulmasta kaikki etukäteistyö on hyödyllistä ja hedelmällisintä.
Eli siellä joka tapauksessa on tehty tätä toiminnan suunnittelua sillä tasolla, että onnettomuusuhkat on tunnistettu aluelaitoksen sisällä. Onnettomuuden kuvauksia tehdään, määritellään tehtäviä, määritellään resursseja. Yhdessä hätäkeskuslaitoksen kanssa määritellään hälytysohjeita, tehdään vastesuunnitelmia. Mutta sitten se pitää vielä jalkautua lähemmäksi sitä niin kuin työntekijäroolia, eli pitää johtamista kehittää, johtamissuunnitelmia kehittää, viestisuunnitelmia, viestiohjeita. Laaditaan kohdekortteja, kohteisiin käydään tutustumassa, harjoitellaan siellä kohteissa. Eli mä näkisin, että esimerkiksi se puomitikkaan pystyttäminen sinne sairaalan takapihalle pelastustien kautta on hyödyllisempi harjoitus, kun pystyttäisiin siihen paloaseman pihalle ja käydä katsomassa tuttua lyhtipylvästä. Toimintavalmius ja suunnitelmat, suorituskyvyn varmistaminen, osaamisen varmistaminen. Taas ohje pelastustoimen sukellus- ja pintapelastustoimintaan vaatii niin kuin niitä osaamistasoja, kun puhutaan rakennuspalojen sammuttamisesta savusukeltamisen keinoin. Harjoitusmäärät ei ole enää ratkaiseva, vaan osaaminen on ratkaiseva. Ja miten sitä mitataan, niin siinä riittää vielä nyt se työtä. Koulutetaan ja harjoitetaan, annetaan ihmisille paras mahdollinen keino suoriutua siitä työstä, jotta sitten se onnettomuuden torjunta onnistuu tehokkaasti, turvallisesti, riippumatta siitä, tarviiko kuntalainen apua Itä-Helsingissä vai Iivantiirassa. No niin, eli rakennuspalon sammutus, niin kuin ihan alussa totesin, niin se on kaikki johtamiseen nivoutuvaa asiatietoutta. Sitä kannattaa nyt lähteä pieninä palasina lueskelemaan ja katsoa, mitä hyvää, mitä hyödynnettävää sieltä voisi olla siihen omaan toimintaan, oman työvuoron toimintaan, oman laitoksen toimintaan. Mutta se on nyt niin kuin selkeästi voidaan todeta, että tiedustelu ja tilannearvio ja tilannetietoisuuden merkitys kasvaa, kun otetaan se taktinen nelikenttämalli käyttöön. Eli taktiikka ja tekniikkaa tulee osata hyödyntää ja kehittää läpi koko komentoketjun. Kaikkien niiden osalta, jotka siellä pelastustoimintaa tekee rakennuspalotehtävällä. Lisää osaamisvaatimuksia siis on jälleen tullut, niin meille tänne oppilaitokseen kuin sitten teille kentän ammattilaisille ja tekijöille. Ja näitä asioita pyritään täällä nyt sitten jalkauttamaan meidän opiskelijoiden muodossa yksi ihminen kerrallaan sinne kentälle. Ja toivon teille kaikille alan osaajille semmoista kirkkautta mieleen kuin silmäkulmaan, että jaksaa tähänkin asiaan paneutua ja lähteä itseään kehittämään. Tämmöinen napakka 40 minuutin esitys rakennuspalon sammutustoiminnan aikaisesta johtamisesta. Kiitoksia. Noin, kiitos Mika erinomaisesta esityksestä. Seuraavaksi jatketaan ohjelmassa suunnittelija Ville Alakokon esityksellä. Ole hyvä, Ville. Kiitos Joelle. Ja ääni varmaan kuuluu sinne. Ääni kuuluu ja kuva näkyy. No niin, kiitoksia. Ja tervehdys kaikille. Siellä iso määrä, aivan mahtava määrä. Taas porukkaa mukana. Laskeskelin tuossa, mitä olette ilmoittanut, että paljonko teitä on kunkin yhteyden takana, niin väittäisin, että yli 500 ihmistä varmaan yhteensä tavoittaa tällä hetkellä tämä webinaari. Että tosi hienoa, että olette lähtenyt näin isolla joukolla kuuntelemaan ja se on kyllä mahtavaa, ei tarvi niin sanotusti tyhjille katsomoille tässä puhua. Ja minäpäs laitan tuosta jakoa, eli no ensinnäkin sen verran ennen kuin jaan mitään itsestä, eli siis tosiaan Ville Alakokko ja pelastusopistolla suunnittelija sopimushenkilöstön koulutuksen niin kuin järjestelmässä ja mulla erityisesti niin savusukellus- ja sammutustekniikka kurssit ja kumpaankin näihin aiheteemaan liittyen on ollut myös hankkeissa mukana ja näissä julkaisuprojekteissa ja sitä kautta mukana sitten myös tässä webinaarisarjassa tämän sammutustekniikka hankkeen jatkohankkeessa mukana ja aivan mahtavaa olla tässä toiminnassa mukana.
nämä molemmat asiat, sammutustekniikka ja savusukellus, on mun suuria kiinnostuksen kohteita tässä alalla. Ja pistänpäs tuosta jakoa, teen näin, niin mä saan tästä tuotua siihen. Teille pitäisi nyt näkyä vaan toi mun tyhjä näyttö, mutta raahaan tähän näytettävää. Eikö vaan jo? Nyt näkyy tää Pelastusopisto-sivu. Hyvältä näyttää, juuri näin. Joo, mä otin ihan tähän alkuun, eli siellä saattaa joku olla, että mistä julkaisusta puhutaan, niin mistä ne löytyy. Ja tosiaan kun laittaa ihan selaimeen pelastusopisto.fi, pääsee Pelastusopiston etusivulle ja täältä sitten löytyy tämä valikko. Niin tältä valikosta kun otetaan kirjasto, tietopalvelut, täältä löytyy sitten julkaisut ja aineistot. Ja sitten tää on erilaisia sarjoja, niin nyt sitten tässä webinaarisarjassa niin tämä varsinainen rakennuspalon sammutus. Julkaisu löytyy täältä oppimateriaalit julkaisusarjasta ja sitten näiden liikenneväline sähköjutuista ja muista näistä akkujutuista niin löytyy, se on nimenomaan tutkimussarjan puolella se julkaisu. Mutta otetaan täältä nimenomaan A-sarjan puolelta tämä rakennuspalon sammutus ja Samma på svenska också släckning av byggnadsbrand löytyy myös. Ja tästä löytyy siis ilmaiseksi saa julkaisun täältä sähköisesti ladata. Valitettavasti sitä ei painettuna löydy, että se on ainoastaan tämä sähköinen. Ja tulipas kätevästi tämä muistaa hyvin, että missä minä olin viimeksi tässä menossa, niin tuli saman tien ja isonnetulla fontillakin. Eli täältä aloitan tämän tiedusteluosion pienellä tekstikappaleella lukemalla sen teille täältä ääneen. Eli tästä julkaisusta tiedustelusta luku 444, se alkaa tämmöisellä suoralla lainauksella. Ja siis tämä suora lainaus on Helsingin palolaitoksen ohjeesta vuodelta 1961. Ja mun mielestä tämä on niin hyvin kiteytetty tämä tiedusteluun liittyvä asia tässä, että haluan aloittaa tällä. Eli siis sammutustyön johtajan ensimmäisenä tehtävänä palo- ja onnettomuuspaikalle tultuaan on itse suorittaa sekä toisilla suorituttaa pikainen tiedustelu, ellei tilanne ole ilman muuta selvä toimintakäskyn antamiselle. Tiedustelun tarkoituksena on selvittää sammutustyön johtajalle palokohteen laatu, palon laajuus ja sen leviämismahdollisuudet, hyökkäystiet ja rajoituslinjat, onko ihmisiä tai eläimiä vaarassa, ja pelastustarkoitukseen sopivat tiet ja keinot, sekä lisäksi savunpoisto- ja vedensaantimahdollisuudet. Tiedustelun tulee olla nopea, eikä se saa viivästyttää sammutustyön aloittamista. Tiedustelutehtävän on sammutustyön johtajan ajan voittamiseksi annettava, mennään toiselle sivulle, osa alipäällystön tai tähän tarkoitukseen sopivan miehistön tehtäväksi. Ja tosiaan tämä on suora lainaus Helsingin palolaitoksen sammutusosaston yleistoimintaohjeesta 31.5.1961. Ja tämän tekstin löysin Rainer Alhon kirjasta, joka on siis kyseinen teos julkaistu siis 1999, mutta siellä on lainattu tätä tekstiä. Ja tästä oikeastaan päästään nyt sitten tähän tiedusteluun, eli sitä haluaisin, että 61 vuonna on jo oikeasti annettu erittäin hyvä ohjeistus, joka mun mielestä pitää tänäkin päivänä paikkaansa. Ja sitten mä jaan täältä varsinaista omaa PowerPoint-esitystä, pistän dia-esitystä täältä päälle, niin katsotaan noin ja se aukeaa, pitäisi näkyä ihan ok, eikö vaan? Hyvältä näyttää. Kiitos. Ja tosiaan tiedustelu aiheena, mutta tässä niin läheisesti tähän liittyy alueen määrittely sekä sitten tiedon viestiminen rakennuspaloissa, joten halusin ottaa ne tähän samaan yhteyteen ja integroida ne tähän.
Ja tulen siis nimenomaan tästä sopimushenkilöstön koulutusjärjestelmästä suunnittelijana, edustan sitä, niin meillä on yksi tehtävä siinä kouluttaa vastaavat kouluttajat tähän sopimushenkilöstön koulutusjärjestelmään, ja siinä on myös pedagogiikka hyvin isossa roolissa, ja me opetamme niin, että aina kun opetetaan toisia, meillä täytyy olla tavoitteet, ja nimenomaan osaamisperusteiset oppimistavoitteet. Ja niin mäkin olen asettanut nyt tähän luennolle sitten osaamisperusteiset oppimistavoitteet, mutta mulla on vähän tämmöiset monivaiheiset nyt teille. Eli tämän luennon tavoite on nyt se, että tämän luennon jälkeen sinä osaat heti kertoa, että miten tiedustelu, aluemäärittely ja tilannekuva liittyy toisiinsa. Päivien kuluessa tästä luennosta osaat pohtia, arvioida ja analysoida kriittisesti oman työyhteisösi toimintaa. Viikkojen kuluessa osaat kehittää omaa toimintaasi perehtymällä tähän asiaan paremmin ja ottamalla näitä asioita käytäntöön ja soveltaa niitä käytännössä. Ja lähdetään siis tiedustelusta liikkeelle, ja tässä yhtymäkohtia on esityksen välillä tuohon Mikan aikaisempaan pelastustoiminnan johtamiseen esitykseen, ja niin pitää ollakin, koska nämä ei ole yksistään irrallisia asioita, vaan nämä kaikki liittyy toinen toisiinsa, ja te tuutte huomaamaan tässä jatkossakin, muistaakseni seuraava webinaari käsittelee nimenomaan tätä sammutustaktiikan nelikenttämallia, ja siinä on yksi keskeinen osa kanssa tiedustelu. Ja varmasti siellä Pasi Palovuoma tulee osaltaan kanssa varmastikin tiedusteluun liittyviä asioita kertaamaan. Mutta vähän eri lailla esitettynä samaa asiaa, mitä Mika äsken esitti, niin me tarvitaan tähän tilanteen selvittämiseksi tiedustelun kautta tietoa, että me kyetään tekemään tämä tilannearvio. Ja tilannearviossa tämän tilanteeseen liittyvät tiedot vaikuttaa, se mikä on meidän resurssit, se henkilöstömäärä, kalustomäärä, niiden laatu ja niin sanotusti suorituskyky. Ja tämän arvion perusteella meidän täytyy sitten osata valita se oikea taktiikka tai taktiikat ja niiden toteuttamiseksi oikeat tekniikat, joten tiedustelutieto on ihan olennainen asia tässä. Ja tiedustelua voidaan jakaa näin, että alkuvaiheessa sitä tekee hätäkeskuspäivystäjä. Sitten lähdön johtajan on monesti se, että radioliikenteessä nimenomaan hätäkeskukseen päin on nimenomaan se pelastustoimen lähdön johtaja, pelastustoiminnan johtaja, joka tekee sitä lisätiedustelua matkan aikana hätäkeskuksesta, mutta mikäli ajomatka on pidempi tai sitten näin, niin sitähän haetaan sitä tietoa ja monesta eri tietojärjestelmistä. Lisäksi matkan aikana niin sanotusti siellä voi olla taustalla esimerkiksi tilannekeskus, TIKE, jossa tehdään sitä tiedustelua erilaista tietojärjestelmistä, jotka tukee sitten tehtävää osallistuvaa pelastustoimen yksiköitä. Sitten tietenkin kohteeseen päästyä varsinaisesti siellä kohteessa tehtävä tiedustelu. Mutta tämän tiedustelutiedon osaltahan meillä on tämä aika on rajallinen, se aikajänne, missä me sitä tietoa voidaan hankkia. Ja juurikin tämä sitten, että me keskitytään niihin olennaisiin asioihin. Ja sitten vielä sekin, että me ei oleteta, me ei niin kuin kuvitella asioita. Esimerkiksi rakennuksen paloluokka, onko se P1-luokan, P2, P3, P0-luokan rakennus. Me voimme olettaa, että tämä kyseinen rakennus kuuluu P2-paloluokkaan ja se määrittää sitä meidän toimintaa, se määrittää taktiikan valintaa, tiettyjä teknisiä valintoja, mutta onko se totta? Onko se tarkistettu, varmistettu tieto vai onko se oletus? Ja tämä on niin kuin hyvin monissa tilanteissa saattaa olla, että jokin asia
on jäänytkin oletuksen varaan tai väärän tiedustelutiedon varaan. Ja itsellä on tässä esimerkiksi semmoinen konkreettinen kokemus, että mikä tässä yhteydessä muistuu mieleen, että olin työvuorossa paloesimiehenä ja sitten tuli aamuyöstä rakennuspalo suuri, navetta palaa ja ensimmäinen yksikkö sitten pääsi kohteeseen, sieltä tuli tiedustelutietoa, tilannetietoa, että kyseisessä navetassa ei ole enää yhtään eläimiä hengissä, vaan kaikki ovat kuolleita. Ja tätä kautta sitten, kun meidän yksikkö pääsi kohteeseen, tuli joukkueenjohtajalta toimintakäsky siinä mulle, että vastaan sammutustoiminnan niin kuin teknisestä toteutuksesta siellä kohteessa ja lähdin sitten tarkemmin tiedustelemaan, että mille tässä aletaan niin sanotusti ja siinä vaiheessa tein havainnon, että hetkinen, täällähän on eläimiä hengissä. Ja se oli se tilanne siinä vaiheessa se, että siellä oli noin puolet eläimistä hengissä ja puolet oli kuolleita. Ja tässä tulee juurikin se, että mikä on totta ja mikä ei. Eli niin kuin se, että se oli ensin virheellinen tieto, mutta se nyt ei siinä vaiheessa siinä tehtävällä. Siinä sitten tehtiin toimintataktiikan muutos ja sammutustoiminnan lisäksi alettiin eläinten pelastustoimintaa ja siinä onnistuttiin. Mutta tulee niin kuin tämmöisiä, että on tohon kannattaa kiinnittää huomiota, että varmistetaan se tieto. Lisäksi sitten puhutaan tiedon tulkinnasta, eli se, että miten itse kukin tulkitsemme tietoa. Ja mehän, mitä tietoa me saadaan jostain tilanteesta, me peilataan sitä siihen meidän aikaisempaan kokemukseen ja osaamiseen. Ja tässä sama-arvoinen tieto, niin sillä on eri merkitys eri ihmisille, riippuen meidän kaikkien omasta juurikin tästä osaamisesta ja kokemuksesta. Et me ei voida olettaa, että tietty asia, että meillä on sen jälkeen yhtenäinen tilannekuva ja me ymmärretään se asia samalla tavalla. Vaan tässä on niin kuin hyvä huomioida se, että pelkästään tietty paloluokan maininta saattaa olla, että toisille se kertoo, että okei, se on sen paloluokan rakennus ja se jää siihen ja osa sen perusteella määrittää, että miten siellä on palo-osastoinnit toteutettu ja minkälaisia rakennusmateriaaleja siellä on käytetty ynnä muuta. Sitten tässä on tämmöinen aikajännekaavio, eli tässä aika menee täällä alhaalla, täällä vaaka-akselilla ja pystyakselilla on sitten niin sanotusti merkkipaalu siitä hetkestä, kun hälytys tulee. Ja siinä vaiheessa tosiaan siis hälytetään pelastushenkilöstöä, hälytetään muita yhteistyöviranomaisia kohteisiin, kenties tilannekeskus päivystäjä on siinä tukemassa mukana. Ja täällä sitten näkyy ennen tätä hälytystä, kuinka hätäkeskus on vastaanottanut siitä sen ilmoituksen. Ja sitten näkyy se varsinainen tulipalon syttymisaika ja sitten ennakointi, että mitä on tehty, mitä on tiedusteltu ennen kuin se tulipalo ylipäänsä on syttynyt, mihin Mika jo äskeisessä esityksessä viittasikin. Ja ennakoinnissa tässä tulee vähän sama asia kuin Mikalla, että mä tähän tiedusteluunkin haluan nostaa näitä, eli ennakoinnissa nimenomaan, että mikä on pelastustoimen palvelutaso ja suunnitelmat liittyen johtamiseen, vastesuunnitteluun, sammutusveteen viestintään, riskianalyysi, siihen perustuen kohdetuntemus, miten kohteissa, vaatiiko tietyt erityiskohteet tarkempaa kohdetuntemusta ja niissä niin kuin harjoituksia ja sitä kautta, että pelastustoimella on jo tavallaan tiedustelutietoa, etukäteistietoa siitä kohteesta. Ja sitten nimenomaan se osaaminen, että miten sitten niin kuin jo pelkästään niin kuin voidaan ajatella, että mitä tähän tiedusteluun liittyvää osaamista tarvitaan, että miten osataan tiedustella nopeasti ja laadukkaasti. Sitten se itse tehtävä,
kun puhutaan rakennuspalosta, niin tämä on keskisuuren rakennuspalon koodi 402 Pertta. Ja tässä nimenomaan siis tämä kiireellisyys A:sta D:hen, niin A-kiireellisyys tarkoittaa siis sitä, että siellä on varmennettu tiedossa oleva, että siellä on vähintään yksi ihminen sisällä, ehkä kenties useampikin. Ja silloin kun kiireellisyys on Pertta, niin tästä ei ole varmuutta tai tietoa, onko ihmisiä sisällä. Ja kuitenkin siinä vaiheessa tehtävä on samalla lailla kiireellinen, mutta siinä on se kiireellisyyden ero. Ja sitten itse tämä rakennuspalotehtävähän voi olla 401 406 ja 401, 2 ja 3 on maanpäälliset rakennuspalot pieni, keskisuuri, suuri, ja niihin on siis pelastustoimen tehtävän käsittelyohjeissa omat nämä määritelmänsä, että milloin se ylittyy mikäkin ja mikä luetaan miksikin. Ja tämän haluan nostaa sillä tähän esiin, että siinä vaiheessa kun tämä tehtävä tulee, niin olisi hyvä, että meillä olisi kaikilla jo etukäteiskäsitys, että mitä tuo koodi tarkoittaa. Että sehän määrittää jo siitä, mitä hätäkeskuspäivystäjä on saanut siitä tilanteesta selville, niin että minkä kokoinen rakennus on kyseessä ja onko siellä ihminen sisällä vai ei ja näin. Ja sitten tietysti tulee tämä varsinainen osoite ja siihen hälytetyt yksiköt. Tiedustelu. Kysymys teille. Mä nyt haluan, että sieltä 10 nopeinta vastaa tuohon chattiin, että kenen tehtävä on tiedustella. Kirjatkaa tuohon chattiin. Kenen tehtävä on tiedustella? Nyt mä heitin tuon tuohon. Ei mitään, mä otan sen sieltä pois. Hyvin lähti tulemaan. Mahtavaa. Siellä on niin kuin nostettu esiin tosi monessa vastauksessa, että kaikkien tehtävä on tiedustella. Sitten osassa painottuu ensimmäisen yksikön, eli tässä hyvin ottaa tuosta kuvasta pongannut heti, että toi pelastusopisto 101 Zetaristo, eli pelastusopisto 101 ryhmänjohtaja. Ja loistavaa. Mä tykkään näistä kaikista vastauksista. Ja vaikka tässä oli vähän niin kuin, että tässä oli tämä joukkuejohtaja esille, siis monesti niin kuin saatetaan ajatella, että no se on se pelastustoiminnan johtaja, joka tiedustelua, joka tarvitsee sitä tietoa, kyllä. Mutta siis tosiasia on se, että kaikkien tehtävä on tiedustella, mutta tuossa niin kuin sanotaan, että jos pitää nostaa jokin, niin se on se ensimmäisen yksikön ryhmänjohtaja on niin kuin merkittävässä roolissa. Mutta niin kuin kaikki tulevat siihen osallistumaan tehtävän aikana jollain tavalla. Toisten osuus on merkittävämpi kuin toisten. Ja tässä nyt tästä P31 roolista tässä tilanteessa, niin kun mietitään hänen niin kuin vaikka näkymää tästä varsinaisesta kohteesta, että hän jää pikkasen etäämmälle ja kohteessa on paljon savua, joka peittää näkyvyyttä ja yksiköitä ja toimintaa, niin siinä on oma niin kuin ihan, että ilman tätä viestiliikennettä, niin siinä menee jonkun aikaa, että saisi käsityksestä, mikä on tilanne. Eli kyllä sillä niin kuin viestinnällä on todella iso merkitys. Sitten toinen kysymys. Mikä on yleisin syy, että johtamisessa on haasteita? Mikä on teidän mielestä? Samalla lailla toivoisin tuonne chattiin vastauksia. Taas jos kymmenkunta nopeinta. Mikä on yleisin syy, että johtamisessa on haasteita?
Aivan mahtavaa. Tuli vähän sen suuntaisia vastauksia, kun mä itse ajattelin. Eli monesti, niin kuin, jos vaikka pidetään harjoituksia tai keikan jälkeenkin, että no, mikä meni pieleen? No, johtaminen ei onnistunut. No, miksi ei onnistunut? Kun oli viestinnässä ongelmia. Ahaa. Eli siis siksi olen halunnutkin nostaa tähän otsikon, että tiedustelulla ja viestinnällä yhteinen tilannekuva. Eli tämä viestinnän merkitys ja sitä kautta tämähän yhdistää siihen tiedustelutietoon. Niin, onko siellä jollakin varmaan mikki auki, särähtää välillä? Näet sä jo katsoa sitten? Joo, mä voin sekata jos ne. Joo. Niin Oho, nyt minä itsekin täällä menin jo, kun lähdin itse katsomaan, niin otetaan pikkasen taaksepäin. Mentiin vauhdilla eteenpäin. Noin, eli oli juurikin tässä, että siis tämä tiedustelu ja viestinnän niin kuin merkityksessä. Ja tässä nyt tämä kuva oli siis, nimenomaan otin tämän kysymyksen tässä, ja tämä oli nyt tästä niin sanotusti 101 ryhmänjohtajan paikasta, missä hän näkee tämän palavan asuinhuoneiston, kun kyseessä oli rivitalo. Tässä esimerkissä niin huoneiston niin kuin numeron, hän osaa tarkentaa, että mistä huoneistosta tarkalleen kysymys, miltä siellä huoneistossa näyttää tästä huoneisto-ovelta katsottuna sisäänpäin ja näin eteenpäin. Mutta sitten kun mennään eteenpäin, niin sitten siellä asuinhuoneistossa on savusukelluspari sammuttamassa. Hehän näkee mitä savussa nähdään, mutta siis saa tietoa siitä, mitä täällä niin kuin asuinhuoneistossa sisällä oleellista tietoa on. Ahaa, täällä oli palo, joka me saatiin sammumaan. Ja se tulipalo on nyt kyseisen asuinhuoneiston osalta, eli savusukeltajilla on paras tieto sieltä sisältä, ja he välittää sitä tietoa ryhmänjohtajalle, joka välittää sitä joukkuejohtajalle, ja sitä kautta se tilannekuva muodostuu sille joukkuejohtajalle, mikä se on se kokonaisuus. Hän saa muiltakin ryhmänjohtajilta heille annettujen tehtävien perusteella, että tulee kenties sivutilojen tiedustelua varmistamista, yläpuolisten tilojen tiedustelua, niin tulee sitä tietoa varmistusta sieltä, että mikä se tilanne on. Ja sitten hänen tehtävä on myös välittää sitä tilannekuvaa alaspäin. Eli että myös sitten tälle P101 tulee myös se tilannekuva siitä, että mikä se on se kokonaisuus ja mitä se hänen ryhmänsä merkitys siinä kokonaisuudessaan. Se olisi se ihanneolosuhde. Okei, sitten kun siellä kohteessa tiedustellaan, niin tiedustellaanko vai toimitaanko? Ja tämähän on niinku semmoinen valinta, että siinä on tuo aika on se kriittinen tekijä, että jos me tarkasti tiedustellaan, käytetään paljon aikaa, tiedusteluaikaa kuluu ja meidän toimetkään niille ei ole niin suurta merkitystä, koska tulipalo sitten kehittyy siinä aikana. Ja tässä on niin kuin kuvissa esimerkit nyt sitten, että jos meillä on etukäteistieto, että siellä on mahdollisesti palon alku, sille että palo on niin kuin alkupalovaiheessa ja on tieto, että se on jossain tietyssä kohdassa, niin lähdetäänkin selvittämään sitä tilannetta tiedustelussa, eli alkusammutustiedustelulla. Ja siinä tehdään se pareittain ja savusukellusvarustuksessa käsisammuttimin. Ja samanaikaisesti voidaan tehdä, eli ryhmänjohtaja on voinut antaa käskyn, että perusselvitys alkusammutustiedustelulla, jolloin tapahtuu yhtäaikaisesti se perusselvitys ja sitä kautta toimintaa voidaan jatkaa sitten ihan vesisammutuksena tämän mahdollisen alkusammutustiedustelun ja alkusammutuksen jälkeen. Ja tähän alkusammutustiedustelussahan on tämä vaatii kokemusta ja sitä palolukutaitoa, että tämä
pitäydytään turvallisissa olosuhteissa, että ei mennä pelkkien käsisammuttimien varassa liian syvälle, tunkeuduta liian syvälle vaarallisiin, liian pitkälle semmoisiin tilanteisiin, missä voi olla vaikka happirajoitteinen huonepalo, joka on hengitysvaiheessa ja avataan ovi ja sitten se pösähtää sieltä. Eli nämä täytyy niin kuin osata sitten tunnistaa ja tarvittaessa sitten peräännytään ja jatketaankin ihan niin sanotusti perinteisen menetelmin, eli vesiletkun kanssa ja savusukellusmenetelmällä. Mutta sitten taas tilanne, jossa tässä on vähän niin kuin ääriesimerkit, että on alkuvaiheessa oleva rakennuspalo ja sitten on jo pitemmälle päässyt rakennuspalo, niin sanoisin, että tämmöinen pitemmälle päässyt rakennuspalo, niin semmoisissa tilanteissa pääsääntöisesti kannattaa käyttää aikaa enemmän siihen tiedusteluun, jotta voidaan oikeasti selvittää, että mikä on se rakennuksen tilanne, onko se rakennus niin sanotusti kokonaan niin kuin savun liekkien niin kuin valtaama, että onko jokaisessa osassa, niin sanotusti joka palo-osastossa savua, liekkipaloa vai onko vain tietty osa. Ja näissä yhteydessä nimenomaan se, että jos päästään tämmöinen isompi rakennus kiertämään ajoneuvolla, se antaa meille kokonaiskuvaa. Sekä sitten tietysti taas, jos meillä on automaattisen paloilmoittimen kautta tullut hälytys tai semmoinen kohde, jossa on automaattinen paloilmoitin, niin sen automaatin kautta kohteeseen tuleminen antaa meille sen tiedon, että missä se tarkempi niin kuin mahdollinen palo on, että mistä se hälytys tulee ja siitä se tiedustelu alkaa. Ja sitten taas, että mahdollisesti kohde niin sanotusti kiertämällä jalkaisin, eli puhutaan 360-asteisesta tiedustelusta, niin se olisi syytä jossain vaiheessa pyrkiä tekemään, jolloin saadaan kokonaiskuva siitä, että mikä se rakennuksen niin kuin minkämoinen rakennus ylipäänsä on kyseessä ja kuinka iso ja missä se palo menee. Lisäksi sitten tietyissä tilanteissa kohteessa olevat haastattelu, eli siellä voi olla asuinhuoneistosta, että voi olla tietoa, että siellä on ihmisiä sisällä, mikä on heidän tarkka sijainti, tai viimeksi voi olla siitä tietoa, tai sitten voi olla näitä, jos puhutaan erilaisista isommista kohteista, niin kiinteistöalan tai sitten jonkinlaisia näitä vartiointi- tai tämmöisiä niin kuin toimistoja niin sanotusti, mistä saadaan sitten kohteesta tietoa. Sitten pidemmälle, kun tilanne etenee, niin jossain vaiheessa, kun resurssit riittää, niin myös dronen avulla sitten sieltä ilmasta käsin saadaan hyvää tilannekuvaa. Ja nythän on yleistynyt myös, että dronessa päässään käyttää myös lämpökamera tiedusteluapuna. Sitten kun mennään tästä tiedustelemisesta vähän, että mitä kaikkea asioita nyt sit pitää pyrkiä saamaan selville, niin ensimmäinen on se, onko ihmisiä vaarassa, mikä ja missä palaa, miten laajalle se palo ja savu on levinnyt, millainen rakennus on kyseessä, miten kohteeseen päästään sisään, onko siellä erityisiä vaaroja ja onko leviämisvaaraa sitten muihin rakennuksiin tai ympäristöön. Ja ensimmäinen kohta, siis tärkein asiahan meille on, että onko ihmisiä vaarassa, ja siinä yksi iso asia on tämä, että onko siis, mikä on niin kuin rakennuksessa olevien ihmisten kokonaislukumäärä ja toimintakyky. Että jos tämän rakennuksen käyttötarkoituksen perusteella tulee hyvin nopeastikin selville, että minkälainen rakennus on kyseessä, että jos se onkin jonkinlainen hoitolaitos, niin heti tulee, että okei, että minkälainen toimintakyky ihmisillä täällä hoitolaitoksissa on, että pääseekö he sitten omatoimisesti pelastautumaan, vai tarviiko he avustettua evakuointia. Ja tässä sitten pelastussuunnitelma, kohdetiedot, kohdekorteista ynnä muuta, niin auttaa meitä määrittää tätä kokonaislukumäärää. Sitten nyt se tulipalon sijainti, mitä se uhkaa, tarviiko sieltä savusukeltamalla pelastaa ihmisiä, onko siitä tietoa, montako, missä,
evakuoitavia, onko sitten palon niin kuin sivu- tai yläpuolisissa tiloissa silleen, että tarvii evakuoida ihmisiä, miten se savu ja palo on levinnyt ja tarviiko savun läpi evakuoida, jos tarvii, sitten täytyy taas olla käytettävissä tämmöisiä näitä evakuointihuppuja ynnä muita järjestelyjä. Sitten rakennuksesta poistuneet jo kokoontumispaikan kautta siitä tietoa sieltä, että onko minkämoinen ihmismäärä on päässyt rakennuksesta pois ja kenties onko siellä sitten jo joku loukkaantunut siinä tilanteessa, mutta on itse päässyt poistumaan. Niin siitäkin olisi hyvä tulla tietoa. Sitten se itse palo, minkälainen rakennus on kyseessä, että siis mikä nyt palaa se. Ja nimenomaan, että palaako se rakennus vai rakennuksen sisällä jokin. Tietysti jos jokin palaa rakennuksen sisällä, voidaan sanoa, että esimerkiksi televisiopaloja ei ole olemassakaan, vaan ne johtaa hyvin nopeasti esimerkiksi rakennuspaloon. Mutta sitten on tiettyjä tilanteita, että voi olla hyvin tämmöinen isokin rakennus, korkea hallitila, jossa palaa vaikka jokin roskis siellä sisällä, niin se voi olla, että se palo palaa hyvin pitkäänkin se, että se on roskispalo eikä rakennuspalo, jolloin silloin on enemmänkin, että palaa rakennuksessa sisällä, mutta rakennus ei palaa. Ja se savukertymä sinne sisätiloihin, se on siinä mielessä pieni, koska jos on suuret korkeudet ja suuret tilavuudet, niin siinä kestää aikansa, että sinne muodostus sitten semmoista syttymisvaarallista savupatjaa. Sitten se varsinainen tila, missä se alkupalo on, se on hyvin merkittävä tieto, minkä kokoinen tila, missä se on, mitä siitä palosta on niin kuin nähtävissä ja nimenomaan tämä savuhan meille kertoo todella paljon, niin kuin tässä kuvassa näkyy, että tuosta savun väristä voidaan päätellä todella paljon. Tässäkin tämmöistä tummanpuhuvaa mustanharmaata savua, joka niin kuin kertoo heti tästä, että nämä on hyvin niin sanotusti palokaasuja sisältävää savua, joka tapahtuu happirajoitteista paloa täällä ja se purkautuu voimakkaasti tälleen niin kuin pyörteisenä heti näkyy tässä tämän savun olemuksen, että sillä on niin kuin voimaa täällä palolla täällä sisällä. Ja sitten näkyykö ulospäin, esimerkiksi tässäkin näkyy 2 ikkunaa, niin näistä ei nyt näy, että jos on ikkuna rikki ja sieltä on niin sanotusti purkautuva palo näkyy, että näkyy liekkipalona, eli sekin kertoo heti meille siitä tilanteesta. Mutta sitten tästä kertomalla, että niin, mikä tämä palon vaihe on. Jos mä sanon, että okei, niin savun perusteella, että tämä on täyden palon vaihe. Eihän tämä rakennus ole täyden palon vaiheessa. Eli tätä mä vähän niin kuin teitä herättelen, että millä lailla kerrotaan rakennuksessa tiedustelutietoa, että missä vaiheessa, tai enemmänkin, että miten me kuvataan. Me herkästi mennään siihen, että me halutaan kuvata, että missä vaiheessa palo on. Ja tässä olisi niin kuin kenties muita ilmaisuja parempia sille, että miten laajalle se savu tai palo on levinnyt, se, että missä vaiheessa se palo on. Koska tässä kyseisessä kuvassakin, tässä rakennuksessa, alakertahan voi olla täysin savuton. Jos mä sanon, että rakennus on täyden palon vaiheessa, niin eihän se pidä paikkaansa. Se on väärä tiedustelutieto, se on väärä tieto. Ja mun mielestä erittäin hyvin jo aikanaan tuossa 2000-luvun vaihteessa oli semmoinen pelastusopisto luentomoniste kuin sammutustaktiikka, joka oli Ilmo Saukonojan laatima, ja siellä oli niin kuin juurikin tämän niin kuin rakennuspalon kehittymisestä silleen, että se on sarja huonepaloja, eli huonepaloja, mitä me tiedetään yksittäisen huoneen palon kehittymisestä, joka lähtee alkupalosta täyden palon vaiheeseen, se hiipuu, kun palava materiaali on palannut, ja se voi kenties tietenkin siinä välillä elää erilaisesti rajoitteisena palona, joka sisätilapaloissa on tyypillisesti se happirajoitteisuus, mikä siinä on se merkittävin seikka, mutta tavallaan, että se rakennuspalo onkin sarja näitä,
huonepaloja, joka etenee huoneesta toiseen. Vai eteneekö se palo-osastosta toiseen, mutta kuitenkin herättelen teitä vähän tähän ajatukseen. Sitten siitä rakennuksesta, millainen rakennus ja tarkemmin. No se ensinnäkin, mitä nyt tässä on tullut jo, se käyttötarkoitus on yksi oleellinen, että mikä tässä esimerkiksi nyt näkyy tämmöinen omakotitalo, niin tähän on asuinkäyttöön. Sehän voi olla siis hoitolaitos, teollisuuslaitos, kokoontumisrakennus, varastorakennus, autosuoja. Nämähän on määritelty nämä käyttötarkoitukset hyvin tuossa laissa asetuksessa, mikä on tähän rakennuksien paloturvallisuuteen. Sitten paloluokka, onko se P1, 2, 3 vai P0. Sitten rakennuksesta kokoa, pinta-alaa, paljonko kerroksia, korkeutta, muuta erityispiirteitä muotoon liittyen. Miten sinne päästään sisään, eli sammutusreitithän on monesti yhtä kuin poistumisreitit. Sitten minkälaista palotekniikkaa kyseisessä rakennuksessa on, miten palo-osastointi on, automaattinen paloilmoitin sammutusjärjestelmät, savunpoistojärjestelyt. Sitten se rakennuksen käyttötarkoitus jo kertoo meille pitkälti, että kenties onko kohteessa jotain vaaroja. Se on teollisuusalan rakennus ja mikä teollisuuden ala on kyseessä, niin siitä tulee heti sitten monenlaisia vaaroja siihen teollisuusalaan liittyen. Ja tässä korostuu se etukäteiskohdetuntemus. Sitten tämmöisiä yleisiä, en lähde tässä kaikkia vaaroja tuomaan nyt esiin, vaan niin kuin yleisestikin niin riippumatta oikeastaan niin kuin käyttötarkoituksesta, niin monesti nyt sähkön käyttöhän on nykyyhteiskunnassa lisääntynyt ja sitä kautta erilaisia niin kuin tämmöisiä isompia sähkökeskuksia, muuntamoja, tietoteknisiä, tämmöisiä siihen liittyviä teknisiä tiloja on paljon erilaisissa rakennuksissa ja niiden niin kuin sitten huomioiminen siinä sammutustyössä ja palon leviämisessä on niin kuin tosi tärkeää, että voidaanko sammuttaa vedellä ylipäänsä. Sitten tietenkin palavat nesteet ja kaasut ja ylipäänsä sebrenneaineet kaikki ja niiden vaarojen aiheuttamat niin kuin huomiot sitten. Ja tässä niin kuin nimenomaan näihin palaviin kaasuihin liittyen ne tulisi olla merkitty kaasupullot ja asetyleenikaasu, hitsauskaasuhan on se. Itse haluan nostaa sen, että sehän on niin kuin yksi vaarallisimmista sitten tulipaloissa, koska asetyleeni käyttäytyy niin arvaamattomasti, että se on 7 minuuttia siitä, kun tulipalo on syttynyt, jos se altistuu lämmölle, niin se voi räjähtää ja siitä 24 tuntia. Sitten viimeinen tämä näistä pääkohdista, että mitä tulee tiedustella, että onko sitä leviämisvaaraa muihin rakennuksiin tai ympäristöön. Ja se leviämisvaara korostuu nimenomaan siinä niin kuin sää- ja vuoden aika, eli se kevät, alkukesä ja kuivuus, kova tuuli. Onko lähellä sitten rakennuksia, ajoneuvoja, irtaimistoa, sähkölinjaa tai sitä metsää, mihin sitten se tuuli voi levitä. Ja tämmöisiä uutisotsikkoja oli aika nopeastikin löyty, että miten on tässä tilanteessa rakennuspalosta levinnyt sitten siihen ympäröivään maastoon se palo. Ja tässä taas, että palon leviäminen saatiin estettyä. Sitten taas lämpökeskus syttyi, tuleen ja tuhoutui kokonaan ja tuli pääsi myös sitten viereiseen navettarakennukseen. Ja kesämökin piharakennus tuhoutui tulipalossa Mäntsälässä. Palo oli vaarassa levitä, mutta ei levinnyt. Sitten aluemäärittelystä. Ja aluemäärittelyhän tulee nyt vahvasti tämän uuden ministeriön ohjeen pelastustoimen sukellus- ja pintapelastustoimintaan kautta velvoittavaksi, että meidän täytyy pelastustoiminnassa määritellä nämä vaara-alueet. Ja tässä on näistä
vaara-alueesta nämä ohjeesta tulevatkin kaaviokuvat sekä sitten tämä sortumavaarallinen alue. Ja tästähän oli jo 2016, nyt jo siis 8 vuotta sitten, niin tuli että siinä kun tutkittiin tätä altistumista, että vähentääkö skeleettimalli palomiesten altistumista operatiivisessa työssä, niin siinä tuli suosituksena tuo, että tulisi ottaa käyttöön tuo päivitetty skeleettimalli, sen mukainen toimintatapa sit parannettuna vielä tällä suojavyöhykeajattelulla, eli nimenomaan tällä alueen määrittelyllä. Ja nyt se on sitten tätä kautta tullut velvoittavaksi tämän ohjeen kautta. Ja sehän perustuu näihin 3 alueeseen, että meillä on niin kuin se alue, missä toimitaan, on tämä pelastustoiminta-alue, ja sen sisään jää sitten vaara-alue, jonka sisällä on sitten välittömän vaara-alue. Tässä näkyy tämä tuulen merkitys, että silloin kun savua purkautuu ympäristöön, niin täällä tuulen sitten alapuolella sitä savua mahdollisesti aiheuttaa sen vaara-alueen kasvu. Ja pelastustoiminnan johtaja määrittää nämä alueet, tai toisin sanoen vastaa näiden määrittelystä. Ja näiden alueiden tarkoitus on selkeyttää pelastustoimintaa, parantaa työturvallisuutta ja vähentää nimenomaan altistumista ja siitä seuraavia terveyshaittoja. Siihen vaikuttaa siis tämä mikä palaa, ja sitten kun yleisesti ajatellaan, koska tämä koskee myös ohjeessa nyt sitten näitä kemikaali- ja seprene-tilanteita sekä sitten vesipelastustakin, niin siinä sitten tämä vaarallisen aineen vuodon koko ja vuotava aine ja sitten tietenkin rakennuskanta, tiestö, sääolosuhteet, kaikki vaikuttaa tähän määrittelyyn. Ja sitten lisäksi myös tämä, että tietenkin tämä alue niin kuin määrittely saatetaan joutua muuttamaan pelastustoiminnan aikana, jos tuli leviää tai saadaan sammumaan, niin se alue määrittelyhän muuttuu sitä kautta. Ja tuossa aluksi oli siis, että pelastustoiminnan johtaja vastaa siitä näiden alueiden määrittelystä, mutta mä heittäisinkin tämän näin päin, että jokainen sammutustyöntekijä täytyy siis osata arvioida, määrittää ja eristää nämä vaara-alueet ja lisäksi arvioida kohteen sortumavaarat ja sortumavaarallisen alueen. Eli tämä olisi vähän niin kuin jokaisen juttu. Ja tämä ei ole ihan mistä tahansa otettu, vaan tämä on nimenomaan ohjeen osaamisvaatimuksista otettu suoraa lainausta, että jokaisen täytyy osata nämä määrittää, arvioida ja eristää. Tästä oikeastaan niin kuin mun mielestä tuleekin niin, että tämä olisi niin kuin hyvä, että lähdetään tämmöiseen ajatusmaailmaan, että jokainen käsittää näiden alueiden merkityksen ja miksi ne määritellään. No ne määritellään sen takia, että me ymmärretään, että minkälaista suojaustasoa käytetään milläkin alueella työskenneltäessä. Me ymmärretään, että esimerkiksi tämä rakennuspakossa välittömän vaara-alue on yhtä kuin savusukelluksen rajapinta, ja silloin me ymmärretään heti, että se edellyttää sitten sitä savusukelluskykyä ja kelpoisuutta, ketä siellä voi toimia. Mutta täällä on lisää sitten on kirjoittanut, että osaa viestiä näistä alueista yksiselitteisesti, ja tästä tullaan tähän, että tiedustelu ja osataan sitä tietoa jakaa sitten eteenpäin yksiselitteisesti, niin tämä olisi vielä yhtenä tavoitteena. Ihan jo semmoinen välikommentti, tuntuu, että tässä on niin pitkään yksin puhunut, että kai mä olen edelleen niin kuin tässä linjoilla mukana. Joo, kyllä hyvin ääni kuuluu ja esitys näkyy ja ihmiset on varmasti kiinnostuneita, koska välihuutoja ei ole tullut. Joo, varmaan vähän, nyt huomaan itsekin, että aikataulu menee varmaan vähän nyt mulla tässä. Kyllä mä ei tässä kauan enää. Jees, 10-15 minuuttia on hyvin aikaa vielä. Joo, kyllä, kiitos. Mä otan tästä alueen määrittelystä tämmöisen esimerkkikuvan, niin tämän avulla pystytään tätä vähän niin kuin konkretisoimaan. Ja
tässä on nyt tämmöinen teollisuusrakennus, joka näkyy tästä sivusta ja sitten ylhäältä päin katsottuna. Ja siinä on nytten palo-osastoinnin rajat ja tässä keskellä tuotantohallissa, mikä on tämän ison oven takana, siellä on syttynyt nyt tulipalo ja se on täyttynyt tiheästä savusta, että se on ihan niin kuin täyttää savusukelluksen määritelmän ja tila, jossa on liekkejä ja savua ja liekehtivää savua. Sitten tänne vasemmalle jää puhdas tila, tuosta sinne on käyntiovikin. Siellä voi olla esimerkiksi jonkinlaisia varastotiloja ja sitten täällä näkyy oikealla täältä ikkunoita, niin täällä voi olla ihan toimistoja, sosiaalitiloja. Ja sinne näkyy, että osastointi ei pidä ja sinne vuotaa savua. Näkyy tuulen suunta tuolla. Niin tämä nyt on tämä niin sanotusti tämä puhdas osa. Tämähän muodostaa meille, että tämä on pelastustoiminta-aluetta. Tämä koko rakennus on pelastustoiminta-aluetta. Mutta täällä ei ole savua, niin täällä ei ole sitä vaaraa. Eli tämä on siinä vaara-alueen määrittelyssä nyt sitä pelastustoiminta-aluetta. Tämä keskiosa, tämä oli nyt sitä välittömän vaara-aluetta. Tämä edellyttää, jollakin meni varmaan vahingossa mikki päälle. Tämä siis edellyttää nyt sitä savusukellusta, tämä välitön vaara on täällä läsnä. Ja sitten taas tämä oikeanpuoleinen sivutila on vaara-aluetta, eli täällä on se savua purkautuu tänne, niin täällä on niin sanotusti savu aiheuttaa siellä vaaraa. Sitten kun tätä katsotaan vähän etäämpää tätä tilannetta, täällä on se sama äskeinen teollisuusrakennus, savua purkautuu, kun tuuli puhaltaa täältä, niin se purkautuu tuonne päin ja meillä on pelastusjoukkue kohteessa, on tehty selvityksiä, huoltopaikkaa perustettu ja täällä valmistaudutaan nytten sitten sammutusiskuun. Ja tämä, missä tämä meidän niin kuin koko organisaatioryhmittymä on, niin tämähän on pelastustoiminta-aluetta. Ja tällä alueella siis on vain vähäisiä vaaroja. Ja täällähän niin kuin esimerkiksi niin kuin pelkästään tämä meidän oma toiminta, paineiset letkut ynnä muuta, saattaa aiheuttaa jonkinlaista vaaraa, jos tulee letkurikkoja. Sitten sitä vaara-aluetta on lähinnä tämä rakennuksen sisältä se osasto, mihin oli tullut savua, sekä rakennuksen ympäristö, mihin purkautuu savua. Ja taas sitten varsinainen tämä palava tuotantohalli, niin täällähän oli sitä välittömän vaara-aluetta. Tämä kertoo meille nyt heti, nyt kun tätä näin määritellään, että minkälaisia vaaroja on missäkin ja miten niihin tulee suojautua. Ja miten se otetaan toiminnassa huomioon. Ja äskeisessä aluemäärittelyssä minä olen ottanut sitä aluemäärittelyä, sitä on käytetty Ruotsin puolella, sitä on käytetty Suomen puolella ennen kuin minä olen siitä piirtänyt yhtään kuvaa. Siinä on käytetty ihan samalla lailla näitä värejä, nimenomaan siis näitä liikennevaloväreja, vihreä, keltainen, punainen. Ja mä haluaisin, että näiden värien merkitystä mietittäisiin vähän laajemmin. Ja tässä esitän teille tämmöisen teoreettisen mallin. Ja en tiedä, että tätä käytettäisiin käytännössä, mutta mä uskoisin, että tällä olisi mahdollisuuksia, että tätä lähdettäisiin käytäntöön soveltamaan ja tämä kehittyisi siellä toimivaksi järjestelmäksi, jolla saadaan yhteinen tilannekuva tiedustelutiedon välittämiseen. Jos me mietitään meidän yhteistyöviranomaisia, niin aika moni muu viranomainen käyttää värejä viestinnässä operatiivisissa tilanteissa. Ensihoidossa on triage, jossa siis potilaita kiireellisyysluokitellaan väreillä merkataan potilasluokittelussa. Poliisi käyttää samoja värejä taktisessa maalaamisessa vaaran mukaan, esimerkiksi rakennuksen seinille tiettyjä värejä antamalla sen mukaan, mihin päin kohdistuu minkäkinlaista vaaraa. Ja nimenomaan näissä tämä punainen on symbolisesti se niin kuin suurimman vaaran väri. Lisäksi Natossa
olen ymmärtänyt, että käytetään näitä samoja värejä ja sitten nimenomaan niin kuin, että niillä selkiytetään tilannetta, että nimenomaan vihreä kertoo, että tilanne ok ja musta, että esimerkkinä tässä on hyvä käyttää esimerkiksi polttoaineen määrä, jos on vihreällä, on hyvin, pärjätään, musta, se on loppu. Keltainen on vähän niin kuin puolessa välissä, että vielä pärjätään, mutta tarvittaisiin lisätankkausta ja punainen tilanne on kriittinen. Ja nyt kun mietitään sitten ensihoitoa ja potilasluokittelua, niin siinähän tulee nämä luokat suoraan niin, että kun potilasluokittelussa niin vihreitä on nämä kaikki kävelevät potilaat, kiireellisiä keltaiset, erittäin kiireellinen punainen ja tosiaan musta on kuollut tai henkilö, jota ei sitten enää voida auttaa. Siellä on taas jollain varmaan vahingossa mikki tullut päälle. Ja tuossa sitten vastaavasti niin rakennuspaloissa voitaisiin käyttää niin, että tämä vihreä, nyt mietitään pelastustoiminta-aluetta, se oli vihreällä merkitty, niin rakennuksen sisällä, että ne olisi niin sanotusti kaikki puhtaat tilat, jossa ei ole savua. Keltainen, mihin on päässyt savua, punainen, savua ja liekkeä, ja musta on nyt sitä sortumavaarallista aluetta, että sen tuhoutumista ei voi estää. Ja tämä on nyt tämmöinen primaaritriake, mikä tehdään ensivaiheessa, ja siinä vaiheessa on niin sanotusti potilaitakin, kun tulee vastaan, niin tämmöiset isot, massiiviset verenvuodot pyritään tyrehdyttämään, sekä sitten tämmöiset muutkin henkeä pelastavat toimenpiteet tekemään, eli esimerkiksi avaamaan hengitystiet, että kulkeeko se ilma. Niin samalla lailla näkisin, että rakennuspalon tiedustelussa tämmöiset nopeat toimenpiteet olisi järkeviä, että esimerkiksi ovi sulkemalla estetään, että tulipalo ei saa ilmaa, se ei ventiloidu, ja samaten niin kuin nimenomaan se alkusammutustiedustelu soveltuu myös hyvin, että jos tila on sammutettavissa käsisammuttimella, niin kannattaahan se nopeasti tehdä. Ja tästä päästäisiin niin sanotusti vähän tämmöiseen tarkennettuun tilannearvioon, eli siis tilojen luokitteluun näiden värien avulla, ja tässä on nyt niin kuin 5 kohtaa, eli tämä ensimmäinen on ihan vaan tästä, mikä väri kyseessä, ja kuvaus siitä tilasta, eli vihreä on lähes savuton tila, keltainen savua, savuinen tila, punainen on siis liekehtivä savuinen tila, eli se on täynnä savua, jossa on liekkipalo. Musta on taas sitten palava tila, jossa on voimakas liekkipalo ja voimakas lämpösäteily. Ja se on niin raju se palo, että sitä ei saada enää sammumaan, että sitä tilan tuhoutumista ei kyetä estämään. No ihmiset näissä tiloissa, eli vihreästä tilastahan, kun kyseessä rakennuspalo, niin sieltä kaikki itse poistumaan pystyvät ihmiset poistuu tai on jo poistunut. Ja sitten taas, jos savuiseen tilaan on jäänyt ihmisiä, niin heidän selviäminen on mahdollista. Sitten taas tämmöinen punainen, jossa on liekkipalotila, niin sieltä selviytyminen on vähäistä, mutta mahdollista. Sen sijaan tämmöinen rajusti palava tila, sieltä käytännössä kukaan ei voi selvitä hengissä. Ja toimenpiteitä, mitä kussakin tilassa tehdään, kaikissa näissä nyt paitsi tuo musta. Tämä on siis heti semmoista aluetta, eli otan täältä tämän, eli tämä on nyt sitä sortumavaarallista aluetta, eli täällä nimenomaan saattaa olla se sortumavaara, jossa on nimenomaan, että nämä kantavat rakenteet on jo niin kuin rasittunut niin paljon, eli sinne ei saa mennä, eli sinne tilaan ei tehdä toimenpiteitä. Sen sijaan näissä muissa tiloissa kaikissa on tämä tiedustelu, pelastaminen, sitten vihreissä tiloissa evakuointi, savun hallinta on sillä täällä puhtaissa tiloissakin, eli esimerkiksi tämmöiset vihreät tilat ylipaineistamalla estetään se savun siirtyminen keltaisesta tai punaisesta tilasta tänne vihreeseen. Ja sitten keltaisissa tiloissa
niin tiedustelupelastamisen evakuoinnin lisäksi me rajoitetaan paloa sillä, että esimerkiksi täältä punaisesta palo-osastosta se ei pääse leviämään tänne keltaiselle puolelle sillä, että esimerkiksi tämän palo-osaston läpi, mikä kuvitteellisesti heitän tähän näin, niin voidaan käyttää seinärakenteen läpi noita rajoittavia fogneilia sillä lailla, että asetetaan niitä niin, että keltaisen puolelta suihkutetaan tuonne punaiseen ja sitä kautta tehdään palon rajoittamista. Sen sijaan tämä punainen tila, tiedustelupelastaminen ja sammutus ulko- tai sisäpuolelta, eli sisäpuolella kyseessä savusukellus ja voidaan käyttää myös ulkopuolelta erilaisia muita sammutustekniikoita. Sitten se työturvallisuus, niin nämä nyt on juurikin, mitä äsken esitteli alueen määrittelyä, niin on tätä pelastustoiminta-aluetta, sitten vaara-aluetta, välittömän vaara-aluetta ja sortuvan vaarallista aluetta. Ja punainen edellyttää savusukellusta, keltaisessa siihen tulee varautua ja vihreässäkin tulee varautua hengityksen suojaamiseen. Tässä on viimeinen dia. Ja tämä oli se tavoite tänään, että osaat kertoa, että miten nyt tiedustelu, sitten tämä alueen määrittely ja tilannekuva liittyy toisiinsa, kun tähän otetaan tämmöinen tilojen luokittelu. En tiedä, saatteko muodostettua näiden välillä yhteyttä, mutta se oli tässä tavoite. Jes, kiitoksia. Kiitoksia Ville inspiroivasta esityksestä ja uusista väriajatuksista. Tosi mielenkiintoisia asioita edistää. Seuraavaksi meillä on hetki aikaa tässä kysymyksille. Katsotaan chattia läpi, että ei ole vielä kukaan chattiin kirjoittanut yhtään kysymystä. Nyt pystyy myös viittaamaan sikäli mikäli haluaa päästä äänellä kysymään. Ja sillä välin kun yleisö tässä kysymyksiä pohtii, niin mä voin täältä ottaa. Mulla on itsellä tietenkin muutamia kysymyksiä aina herännyt. No, ensimmäinen liittyy tähän ensimmäiseen esitykseen, etäjohtaminen. Voiko se etäjohtaminen olla tehokkaampaa jossain tapauksissa kuin paikan päältä johtaminen ja mitkähän tekijät tämmöiseen vaikuttaa? No niin, jos Mika ottaa koppia tähän kysymykseen, niin kyllä, ehdottomasti voi. Eli etäjohtaminen mahdollistaa muun muassa monipuolisemmin tietolähteiden käytön, mahdollistaa pelastustoiminnan johtamisen käsikirjan käytön, aktiivisen yhteydenoton muihin viranomaisiin, kohteen edustajiin ja näin. Eli siinä seisovan tai paikallaan pysyvän pöydän ääressä on ihan varmasti helpompi toimia ja keskittyä siihen johtamistyöskentelyyn kuin esimerkiksi matkalla liikkuvassa autossa. Ja niin kuin jo aikaisemmin tuossa esityksessä niin totesin, niin kaikista huonoin vaihtoehto on se, että se pelastustoiminnan johtaja joukkuetta on tehtävällä matkustaa yksin ilman kuljettajan apua sinne kohteeseen, yrittää johtaa ja pitää samalla sen auton tiellä. Et kyllä ehdottomasti näin, ja se tämmöinen etäjohtaminen on yleistynyt kuulemani mukaan koko ajan. Ja suuri syy on siihen se, että etäisyydet on pitkiä eikä ole järkevää lähteä siirtymään paikasta toiseen. Ja näissä tilanteissa astuu sitten arvoon arvaamattomaan se tilannepaikan johtamisen osaaminen sekä ryhmänjohtajien työskentelyn taidon osaaminen. Toki muillakin johtamistasoilla voidaan toteuttaa, mutta ehdottomasti voi olla. Kyllä. Yes. Tuntematon käyttäjä kysyy, miten näistä uusista asioista voi yksittäinen sopimuspalokunta ottaa, tai paljonko näistä uusista asioista voi yksittäinen sopimuspalokunta ottaa käyttöön ilman virallista linjausta omalta pelastuslaitokselta? Tietenkin hankala päättää muiden puolesta, mutta onko jotain sellaisia, mitä voisi ottaa omaan toimintaan huoletta mukaan? Mitä ajattelette? Vaikka tiedusteluun liittyen tai muuten. No kyllä tuossa mä näkisin niin kuin tiedusteluasioissa, mitä tuossa oli noita asioita, mitä tulee niin kuin huomioida, niin sehän monesti voi olla tilanne, että on nimenomaan se, että sopimuspalokunnan ryhmänjohtaja on se
alkuvaiheessa niin kuin, ja oman ryhmänsä kanssa tekemässä sitä ensitiedustelua. Niin kyllähän siellä on monta asiaa, ja nimenomaan toi. Mutta ymmärrän sen, että nämä on varmaan semmoisia, että tullaan siihen, mistä me molemmat Mikan kanssa tuossa puhuttiin, eli siihen ennakointiin ja ennen sitä tehtävää, että keskustellaan, harjoitellaan, mietitään yhdessä, että tätä vuoropuheluahan kuitenkin tulisi käydä, että esimerkiksi linjauksia ja välineitä, että kuten nostin alkusammutustiedustelua tuossa, että kuinka ja missä olosuhteissa, ja sekin on asia, jota pitää harjoitella, ei se ole ihan niin vaan, että se otetaan jollain keikalla sitten 1-2 käyttöön. Ja siitähän täytyy mainostaa heti, että siitähän on tulossa oma webinaari myös tästä alkusammutustiedustelusta. Kyllä vain. Yes. Siitä päästäänkin näppärästi aasinsiltaa tähän ennakointiin. Mitä ajattelette? Ja tämä kysymys itse tulee myös yleisölle. Miten tämmöisen tulipalotehtävää ennakointia voisi parantaa? Onko jotakin keinoja, mitä voitaisiin tehdä paremmin tai enemmän tai uudella tavalla kuin ennen tässä ennakoinnissa? Ja jos asiantuntijat aloittaa ja yleisö voi sitten sitä jatkaa ja kättä nostamalla saa puheenvuoron. No se nyt on ihan keskeistä, että asioita tehdään yhdessä, suunnitellaan yhdessä, mietitään meidän vaihtoehtoja, onpa sopimuspalokunta tai ammattipalokunta, joka rakennuspalotehtävälle hälytetään, että heillä olisi osaaminen, oikeanlainen kalusto, välineet sen tehtävän hoitamiseen, että se vaatii varmasti yhteistyön tiivistämistä kaikilla tasoilla ja sitten kun on yhteinen ymmärrys siitä, miten me voidaan saada aikaan, niin sitten lähdetään jalkauttamaan harjoitusten kautta tätä. Ja kyllä mä tiedän, että monella pelastuslaitoksella yksittäiset alaan innostuneet ihmiset on lähtenyt viemään jo asioita eteenpäin ja ollaan tosi pitkälle menty jo. Ja ala kehittyy kiihtyvällä tahdilla, että kaikkien johtamistasosta riippumatta pitäisi vaan nyt pinnistellä siihen junan kyytiin, jos tuntuu, että se jättää. Kyllä. Tuleeko Villellä mieleen näitä ennakointiin liittyviä parannuksia? Tuntuu, että tässä oli niin pitkään äsken äänessä, että ihan melkein hengästyttää jo. Mun mielestä Mika toi niitä hyvin tuossa jo kyllä esiinkin, että se on kuitenkin, sitä ei voi olla yhtään nostamatta liikaa ennakoinnissa sitä osaamista. Nyt se oikeastaan se osaaminen on niin kuin sana, että aikaisemmin keskittyy siihen osaamisen yhteen osa-alueeseen. Sitä mä haluan korostaa, että siihen aikaisemmin mietittiin sitä harjoittelua. Ja niin kuin harjoitteluun niin kuin esimerkiksi eri jutuissa, vaikka savusukeuksissa täytyy harjoitella 3 kertaa, josta vähintään 1 täytyy olla kuumissa olosuhteissa. Ja tämä osaaminen on nyt mun mielestä hyvä niin kuin laajempi, että se nähdään, että se koostuu tiedosta, taidoista ja asenteista. Ja ensinnäkin tämä webinaari osallistuminen jo kaikilta teiltä osallistujista kertoo asenteesta ja se kertoo siitä, että te haluatte tietoa. Ja tätä sitten kun tässä yhdessä jaetaan, niin tämä on niin kuin yksi keino, millä sitä osaamista hankitaan. Kyllä. Sitten katsotaanpa täältä hengiltä säästämisestä puhutaan. Se on nyt tapetilla ollut kovastikin viime päivinä, että hyvä että saadaan kuskea saatika takapenkille mitään. Ja tämä on näin ja se ei varmasti tässä niin kuin vaikka harjoittelussa ja muussa auta, jos rahaa ei ole siihen osoittaa. Minulla olisi vielä yksi kysymys täällä yleisökysymyksiä, ei näe ketään viittaajaa, mutta kun puhutaan johtamista ja päätöksenteosta ja tulipaloista, niin kutkuttava ajatus on miettiä sitä, että milloin kannattaa antaa palaa. Ja meillä Suomessa on perinne, että kaikki sammutetaan, mutta tämähän saattaa jollain aikavälillä muuttaa, kun tutkimustieto lisääntyy. Mutta mitä ajattelette, milloin kannattaa antaa palaa? Joo, helppo kysymys, kysypäs joku toinen. Eli meillä ei ehkä ole riittävästi vielä tietoa tähän asiaan liittyen. Totta kai silloin siinä vaiheessa, kun näyttää siltä, että rakennus on kokonaan menetetty eikä sen sisällä ole enää mitään pelastettavaa, niin kannattaa ryhtyä siihen arvioon, että onko se sen lisäonnettomuuden kannalta jopa hyödyllistä antaa sen palaa.
että meillä on aika vahva perinne siihen Suomen maassa, että rakennuspaloa pyritään sammuttamaan keinolla millä hyvänsä, ja me on perusteltu sitä näillä tutkinnallisilla syillä. Meidän pitää päästä käsiksi siihen, että mistä se palo on syttynyt, liittyykö siihen kenties poliisin näkökulmasta tuottamuksellisuutta ja tahallisuutta. Mutta mä ennustasin, että tulevaisuudessa enempi ja enempi nousee arvoon myös nämä ympäristöarvot. Eli meidän pitää miettiä, mitä se sammutusvesi aiheuttaa, kuinka myrkyllistä se on, se 10 000, 20 000 tai 100 000 litraa sitä sammutusvettä, joka kuitenkin sen palon sammuttamisen yhteydessä valuu maahan ja vesistöön. Ja voisin myös veikata sitä, että tämä työturvallisuus on myös yksi asia, eli me tullaan monessa asiassa pikkusen länsinaapuria eli Ruotsia perässä, ja Ruotsissahan hyvin paljon omakotitalon rakennuspalotilanteissa, esimerkiksi siinä tilanteessa, kun nähdään, että sitä ei voida enää pelastaa, niin annetaan se talo palaa hallitusti loppuun ja työskennellään turvallisen välimatkan päässä savun vaikutuksen ulkopuolella, että ei ole tähän kyllä antaa oikeita vastausta. Perustuu tilannekohtaiseen harkintaan ja on nyt sitten sen pelastustoiminnan johtajan tekemiä päätöksiä. Yksi vaikea päätös lisää. Jes, juuri näin. Tuli hyvä kysymys tänne chattiin vielä. Tämä on viimeinen kysymys tällä iltaa. Tämmöisestä ruuhkautuneesta tilanteesta, kuten myrsky, niin mitä mieltä olette? Voidaanko tilannepaikan johtaja määrittää HVA:n johtamissuunnitelmassa ennalta? Ja tämmöisessä ruuhkautuvassa tilanteessa nähdään, että pelastustoiminnan johtaja ei tosiasiassa ole määräämässä tilannepaikan johtajaa jokaisen tehtävää erikseen. Mitä ajatuksia herättää? Voidaanko määrittää ennalta tämmöinen tilannepaikan johtaja? No se on tietysti ruuhkautuvassa tilanteessa, jossa saattaa olla satoja tehtäviä päällekkäin myrskytilanteessa. Ne voi olla vaikea niin kuin jokaiselle tontille saada etukäteen nimettyä se tavallaan tehtävärooli, kuka sitä kantaa. Mutta johtajuutta pitää jonkun kantaa, ja nyt tämä ruuhkatilanne voisi olla toinen esimerkki siihen, että käytetään sitä tilapäistä pelastustoiminnan johtajaa. Eli tehtäviä vaan hoidetaan, ja kyllä mä sanoisin, että nykyisillä johtamisvälineillä nyt kaikista vastoinkäymisistä huolimatta Keijo tulee korvaamaan Peken nopeammin kuin arvaattekaan, ja se on kyllä hyvä työkalu myös tämmöisen ruuhkatilanteiden hoitamiseen ja johtamiseen. Pelastustoiminnan johtaja voi johtaa useampiakin tehtäviä ja antaa sinne niitä toimintaedellytyksiä, mutta se, että voidaanko etukäteen määrätä tilannepaikan johtaja, niin kuin kysyjä kysyy, niin se on taas aluekohtainen asia. Se vaatii osaamista. Tilannepaikan johtajuutta ei voi määrätä olettamuksen perusteella, että ihmisillä on kyky siihen, vaan pitää olla todennettu osaaminen. Hyvä. Kiitoksia tästä vastauksesta. Kello on 8. Aletaan lopettelemaan tätä tilaisuutta. Ja on täältä vielä näytön. Seuraavat jaksot näkyy näytöllä viikon päästä aiheena sammutustaktiikan nelikenttämalli, mitä ollaan tässäkin webinaarissa pikkusen jo sivuttu. Palopäällikkö Pasi Paloluoma Varsinais-Suomen pelastuslaitokselta. Ja jälleen kerran kello 13 ja kello 18 samat näytökset. Tallenteet tulee tänne Palopäällystöliiton YouTube-kanavalle ja ne tulee näkyville myös sppl.fi/sammutustekniikat. Ja kysymys oli jo kirjoitettu chattiin, että milloin nämä tulee. Toivon mukaan tänään jo viime viikon, ellei tänään niin huomenna. Ja tämä seuraava tulee vähän nopeampaa, koska editointi on nyt sitten niin kuin prosessi kehitetty. Ja kiitän lämpimästi esiintyjiä, kiitän lämpimästi yleisöä sankoin joukoin paikalla. Palopäällystöliitto on tämän tilaisuuden takana, Pelastusopisto on tämän asiantuntemuksen takana ja Palosuojelurahasto on rahoittamassa tätä lystiä. Ja sikäli mikäli Palopäällystöliiton jäsenyys kiinnostaa, niin sppl.fi/jäsenyys, niin sieltä saa siihen lisää tietoa. Mukavaa iltaa kaikille ja hyvää yötä, kun sen aika koittaa. Hei hei. Kiitos ja kuulemiin.